Tunnettu miljonääri elää kulissielämää ja kätkee synkkiä salaisuuksia koruliikkeensä loisteen taakse. Kun uskollinen siivooja lavastetaan syylliseksi varkauteen, koko kaupunki uskoo miehen version. Mutta oikeussalissa lapsen ääni rikkoo hiljaisuuden ja muuttaa kaiken. Vapauttakaa siivooja, minä tiedän oikean syyllisen. Se, mitä tytär paljastaa kaikkien edessä, tuhoaa maineen ja paljastaa totuuden, joka on järkyttävämpi kuin kukaan olisi voinut kuvitella. Ylellisessä kattohuoneistossaan, josta oli näkymä Eiran rantaan, Risto Mäkinen katseli auringonnousun maalaavan Helsingin taivaan oranssin sävyillä. 55-vuotias liikemies ylläpiti moitteetonta ulkokuorta, joka kätki hänen elämässään vellovan todellisen kaaoksen. Mittatilaustyönä tehtyyn italialaiseen pukuun pukeutuneena hän näytti satunnaiselle tarkkailijalle menestyksen perikuvalta. Totuus oli kuitenkin aivan toinen. Kultasepän liike Mäkinen, joka sijaitsi arvostetulla Korkeavuoren kadulla Eirassa, oli yksi Suomen perinteikkäimmistä ja arvostetuimmista korualan liikkeistä. Riston isän 40 vuotta sitten perustamasta liikkeestä oli tullut ainutlaatuisen muotoilun ja huippulaatuisten jalokivien vertailukohta. 3 vuosikymmenen ajan Mäkisen perhe oli menestynyt ja rakentanut imperiumin, joka vaikutti horjumattomalta. Kukaan ei olisi voinut kuvitella, että kristallisen julkisivun ja timanteilla ja smaragdeilla täytettyjen näyteikkunoiden taakse kätkeytyi hälyttävä todellisuus. Viimeisten 5 vuoden aikana Risto oli kehittänyt tuhoisan riippuvuuden verkkouhkapelaamiseen, joka oli syönyt paitsi hänen henkilökohtaiset säästönsä, myös suuren osan yrityksen varoista. Hän pyyhkäisi sormellaan tabletin näyttöä ja tarkisti pankkitilinsä vielä kerran. Saldo oli niin alhainen, että se tuntui mahdottomalta. Miten hän oli päätynyt tähän pisteeseen? Se, mikä oli alkanut satunnaisena ajanvietteenä, oli muuttunut hallitsemattomaksi pakkomielteeksi. Ensin olivat vedonlyönnit jalkapallootteluista, sitten virtuaaliset ruletit ja lopulta nettipokeri. Jokaisen tappion jälkeen Risto panosti suurempia summia, vakuuttuneena siitä, että suuri voitto oli aivan nurkan takana seuraavalla kierroksella. Isä, oletko siellä? Lapsen ääni keskeytti hänen synkät ajatuksensa. Risto sulki nopeasti tabletin näytön ja pakotti hymyn kasvoilleen. Laura, hänen 10-vuotias tyttärensä, ilmestyi kotitoimiston ovelle. Kiharilla ruskeilla hiuksillaan ja suurilla tummilla silmillään, jotka heijastivat hänen ikäänsä nähden poikkeuksellista älykkyyttä, tyttö muistutti fyysisesti äitiään Kristiinaa, joka oli lähtenyt Pariisiin 3 kuukautta sitten itsensä löytämisen matkalle, kuten hän itse sitä kutsui. Olen kultaseni. Mitä asiaa? Hän vastasi yrittäen kuulostaa rennolta. Lupasit viedä minut kouluun tänään, unohditko? Laura puristi rintaansa vasten värikästä reppua, silmät täynnä odotusta. Risto vilkaisi rannekelloaan ja kirosi mielessään. Hän oli todellakin luvannut, mutta uneton yö ja taloudelliset huolet olivat pyyhkineet sitoumuksen täysin hänen muististaan. Totta kai. Olen jo valmis. Haen vain auton avaimet. Hän seurasi tytärtään kattohuoneiston käytävän läpi ja katseli, kuinka Laura käveli päättäväisesti, mikä ei sopinut hänen ikäänsä. Milloin viimeksi hän oli todella kiinnittänyt huomiota tyttäreensä, milloin viimeksi he olivat puhuneet muusta kuin käytännön asioista. Hississä heidän välillään vallitsi kiusallinen hiljaisuus. Laura leikki hopeisella rannekorulla, jota hän piti ranteessaan lahja, jonka Helena, kultasepän liikkeen siivooja, oli antanut hänelle viime syntymäpäivänä. Se oli yksinkertainen koru, jolla ei ollut heidän kaltaisensa perheen mittapuulla mitään merkittävää arvoa, mutta tyttö käytti sitä useammin kuin mitään kallista korua, jonka hänen isänsä oli koskaan antanut. Miten koulussa menee? Risto kysyi kömpelönä yrityksenä aloittaa keskustelu. Hyvin, Laura vastasi kuivasti ilman lisäselityksiä. Luksusrakennuksen kellarissa Risto avasi mustan Mercedes-Benzinsä lukituksen. Matkalla yksityiskouluun Ullanlinnassa hän yritti vielä muutaman kerran aloittaa keskustelun, mutta sai vain yksitavuisia vastauksia. Heidän välinen etäisyytensä oli enemmän kuin fyysinen. Se oli emotionaalinen kuilu, joka kasvoi päivä päivältä. Heippa, isä, Laura sanoi ja hyppäsi autosta heti, kun se pysähtyi koulun portin eteen. Hei, odota, Risto huusi hänen peräänsä. Kuka hakee sinut tänään?
Monika, tyttö vastasi viitaten lastenhoitajaan, joka huolehti hänestä silloin, kun kumpikaan vanhemmista ei ollut paikalla, mikä tarkoitti lähes koko ajan. Kun Laura katosi muiden opiskelijoiden joukkoon, Risto hengitti syvään ja suuntasi ajatuksensa häntä kalvavaan ongelmaan. Hän tarvitsi 3 miljoonaa euroa maksaakseen velkansa vaikutusvaltaisille velkojille, ihmisille, jotka eivät hyväksyisi yksinkertaista maksuajan pidennystä. Viimeisin sähköposti, jonka hän oli saanut päävelkojaltaan Marko Virtaselta, oli ollut suora. Olen ollut kärsivällinen, Risto, mutta kärsivällisyydelläni on rajansa. Sinulla on 2 viikkoa aikaa selvittää tilanteesi, tai joudumme ryhtymään järeämpiin toimiin. Muista, että tiedän, missä asut ja missä tyttäresi käy koulua. Ajaessaan kohti Kultasepän liikettä Riston vatsaa väänsi. Pankit olivat jo evänneet uudet lainat. Perinteiset sijoittajat olivat vetäytyneet epävakaan taloustilanteen vuoksi. Hänen kaikki kiinteistönsä olivat kiinnitettyjä. Jäljellä oli vain 2 vaihtoehtoa: julistaa konkurssi ja kohdata julkinen häpeä tai löytää epätavallisempi keino hankkia rahat. Saapuessaan Kultasepän liikkeeseen, joka oli vielä suljettu yleisöltä siihen aikaan aamusta, Risto näki Helenan, 65-vuotiaan siivoojan, joka oli työskennellyt Mäkisen perheelle yli 2 vuosikymmentä. Hän oli kuten aina saapumassa täsmällisesti 7 aamulla laittamaan kaiken moitteettomaan kuntoon ennen avaamista. Huomenta, herra Mäkinen, hän tervehti aidolla hymyllä, harmaat hiuksensa sidottuna yksinkertaiselle nutturalle ja vaaleansininen univormu tahrattoman silitettynä. Huomenta, Helena, Risto vastasi hajamielisesti avatessaan oven lukkoa. Hän katseli naisen astuvan sisään ja aloittavan rutiininsa tehokkuudella, joka kertoi jokaisen senttimetrin tuntemisesta. Helena ei ollut koskaan ollut päivääkään poissa, ei koskaan myöhästynyt, ei koskaan antanut pienintäkään syytä epäilyyn. Hän oli kaikkien silmissä täydellinen esimerkki omistautumisesta. Risto muisti, kuinka hänen isänsä oli ennen kuolemaansa ylistänyt työntekijän rehellisyyttä ja uskollisuutta. Tällaiset ihmiset ovat harvinaisia nykyään, poikani, vanha Mäkinen oli sanonut. Kävellessään kohti toimistoaan liikkeen takaosassa, Riston mielessä alkoi muotoutua idea. Liikkeen vakuutus oli äskettäin uusittu, ja sen kattavuus oli nostettu 5 miljoonaan euroon, enemmän kuin tarpeeksi hänen velkojensa maksamiseen, ja siitä jäisi vielä huomattava summa ylikin. Suunnitelma muotoutui pelottavan nopeasti, huolellisesti järjestetty vakuutuspetos, lavastettu murto, arvokkaiden dokumentoitujen mutta helposti piilotettavien korujen varkauden ilmoittaminen. Kuka hänen maineellaan kaupungissa epäilisi hänen sanansa? Mutta hän tarvitsisi syntipukin, jonkun, joka ottaisi syyn niskoilleen. Jonkun haavoittuvan, jolla ei olisi resursseja puolustautua. Jonkun, jolla olisi täysi pääsy liikkeeseen, tuntemus sen rutiineista, lukoista, turvakoodeista. Hänen katseensa kääntyi Helenan hahmoon, joka nyt puhdisti huolellisesti lasisia vitriinejä, tietämättömänä pomonsa mielessä risteilevistä, synkistä ajatuksista. Syyllisyys uhkasi hetken kuluttaa hänet, mutta sen tukahdutti nopeasti muisto uhkaavasta sähköpostista ja näkyy lähes nollilla olevasta tiliotteesta. Hänellä ei ollut valinnanvaraa, hän sanoi itselleen. Se oli selviytymiskysymys. Samana päivänä palvellessaan asiakkaita tavanomaisella viehätysvoimallaan ja harjoitelluilla hymyillään, Risto alkoi suunnitella jokaista yksityiskohtaa. Hän tarkkaili Helenaa uudella katseella, laskelmoiden, kuinka muuttaa hänet uskollisesta liittolaisesta täydelliseksi syylliseksi. Iltapäivällä Laura ilmestyi Kultasepän liikkeeseen, kuten hänellä oli tapana tehdä joskus koulun jälkeen. Sen sijaan, että olisi etsinyt isäänsä, tyttö meni suoraan takahuoneeseen, missä Helena piti kahvitaukoa. Hei Helena. Lauran ääni oli täysin erilainen kuin se, jota hän oli käyttänyt isänsä kanssa aamulla, täynnä elämää ja intoa. Hei, pikkuiseni. Helena hymyili leveästi. Miten koulupäivä meni? Piilossa toimistonsa raollaan olevan oven takana Risto seurasi heidän välistään vuorovaikutusta. Helena jakoi Lauran kanssa palan kotoa tuomaansa mustikkapiirakkaa. Tyttö kertoi innostuneesti tiedeprojektista, kun taas nainen kuunteli aidolla mielenkiinnolla ja esitti osuvia kysymyksiä, jotka osoittivat hänen todella kiinnittävän huomiota siihen, mitä lapsi sanoi.
Näkymä aiheutti odottamattoman piston Riston rinnassa. Milloin hän itse oli viimeksi kuunnellut tytärtään sillä tavalla? Milloin hän oli viimeksi osoittanut aitoa kiinnostusta tämän kouluasioihin? Työntäen nämä ajatukset syrjään, hän palasi pöytänsä ääreen ja jatkoi suunnitelmansa laatimista. Vakuutusyhtiö vaatisi todisteita murrosta. Tarvittaisiin konkreettisia todisteita rikoksesta. Ja ennen kaikkea pitäisi näyttää siltä, että Helenalla oli motiivi ja tilaisuus. Hän vietti koko iltapäivän tutkien tietokoneellaan onnistuneita vakuutuspetoksia, huolehtien yksityisen yhteyden käyttämisestä. Hän löysi tapauksia, jotka muistuttivat hänen suunnitelmaansa, ja pani merkille petkuttajien tekemät virheet, jotka johtivat heidän paljastumiseensa. Hän ei tekisi samoja virheitä. Päivän päätteeksi, kun kultasepän liike sulki ovensa, Risto jäi toimistoonsa väittäen, että hänellä oli keskeneräisiä hallinnollisia töitä. Hän hyvästeli myyjät ja viimeisenä Helenan. Jäättekö taas myöhään, herra Mäkinen? Nainen kysyi, aidosti huolissaan. Kyllä, Helena. Paljon laskuja maksettavana, tiedät hän. Rento sävy peitti huonosti hänen äänessään olevaa jännitystä. Teidän pitäisi levätä enemmän. Liika työnteko on pahasta terveydelle. Risto pakotti hymyn. Kiitos huolenpidosta. Nähdään huomenna. Kun Helena vihdoin lähti, hän lukitsi oven ja palasi toimistoon. Hän istui nahkatuoliin ja antoi pian tekemänsä päätöksen painon laskeutua harteilleen. Aikoiko hän todella tuhota vanhan ja köyhän naisen elämän pelastaakseen oman nahkansa? Puhelin värähti. Se oli toinen sähköposti Marko Virtaselta. Tik-tak, Risto. Päivät kuluvat. Vapisevin käsin hän kirjautui verkkopelitililleen. Ehkä onnenpotkulla hän voisi voittaa tarpeeksi, ainakin ostaakseen aikaa. Hän siirsi viimeiset 5000 euroa henkilökohtaiselta tililtään ja alkoi pelata pakonomaisesti. 2 tuntia myöhemmin hän oli täysin vararikossa. Puhelin värähti uudelleen. Hän luuli sen olevan toinen uhkaava sähköposti velkojalta, mutta se olikin tekstiviesti Monikalta, lastenhoitajalta. Herra Mäkinen, Laura on syönyt illallisen ja kysyy, luetteko hänelle sadun ennen nukkumaan menoa? Risto tuijotti viestiä pitkään. Hän ei muistanut, milloin viimeksi oli lukenut tyttärelleen satua. Sellainen toiminta oli aina jäänyt ex-vaimon tai lastenhoitajien vastuulle. Sano, että minulla on tärkeää työtä. Korvaan huomenna, hän vastasi tylysti, sivuuttaen syyllisyyden piston. Hän palasi tuijottamaan tietokoneen näyttöä, jonne oli hahmotellut suunnittelemansa petoksen yksityiskohdat. Helenaa syytettäisiin arvokkaiden korujen varastamisesta luottamusasemaansa hyväksi käyttäen. Hän kertoisi viranomaisille huomanneensa pieniä katoamisia viime kuukausina, mutta epäröineensä ilmoittaa niistä työntekijän iän ja palvelusvuosien vuoksi. Suunnitelma oli julma, laskelmoiva ja välttämätön, hän yritti vakuuttaa itselleen. Yön edetessä ja Helsingin loistaessa ulkona Risto Mäkinen viimeisteli valmisteluja tuhotakseen viattoman ihmisen elämän. Mies, joka oli aikoinaan tunnettu rehellisyydestään, oli ylittämässä rajan, jolta ei ollut paluuta. Mitä hän ei tiennyt oli se, että hänen 10-vuotias tyttärensä tulisi olemaan hänen moraalisen lankeemuksensa hiljainen todistaja ja lopulta se, joka päättäisi hänen kohtalostaan. Laura katsoi ulos huoneensa ikkunasta hiljaisessa ja tyhjässä kattohuoneistossa. Helsingin yötaivas oli täynnä tähtiä, mutta hän tuskin huomasi etuoikeutetun näkymän kauneutta. Hänen ajatuksensa olivat kiinnittyneet viestiin, jonka Monika, lastenhoitaja, oli välittänyt hänelle. Hänen isänsä oli jälleen kerran liian kiireinen hänelle. Hän otti yöpöydällään pitämänsä valokuvan kuva hänestä 6-vuotiaana, istumassa Riston sylissä yhtenä harvoista hetkistä, jolloin tämä oli osallistunut koulutapahtumaan. Kuvassa molemmat hymyilivät, Risto suojaten pientä tytärtään käsivarrellaan. Se tuntui toiselta elämältä, toiselta perheeltä. Laura, sinun täytyy mennä nukkumaan. On jo myöhä, sanoi Monika ilmestyessään huoneen ovelle. Lastenhoitaja 30-vuotias nainen yritti tehokkuudellaan korvata tytön vanhempien emotionaalista poissaoloa. Monika oli ystävällinen, mutta piti ammatillista etäisyyttä, joka esti syvemmän yhteyden muodostumisen. Se ei ollut samanlaista kiintymystä, jota Laura löysi Helenasta. Hän on aina liian kiireinen, Laura mutisi ja käänsi valokuvan kuvapuoli alaspäin. Monika huokaisi, tietämättä mitä vastata.
Tämä ei ollut ensimmäinen kerta, kun hän todisti lapsen pettymystä. Huomenna on uusi päivä, ehkä hänellä on enemmän aikaa. Hän yritti lohduttaa, vaikka tiesi, ettei se todennäköisesti pitäisi paikkaansa. Kun Monika oli sammuttanut valot ja lähtenyt, Laura pysyi hereillä, halaten nallea, jonka Helena oli antanut hänelle viime jouluna. Siivooja oli säästänyt kuukausia ostaakseen lahjan ruskean nallen, jolla oli punainen nauha kaulassaan. Se ei ollut mitään verrattuna kalliisiin ja hienostuneisiin leluihin, joita hänen isänsä antoi hänelle merkkipäivinä, mutta siinä oli jotain, mitä muissa ei ollut, aitoa rakkautta. Laura oli tutustunut Helenaan ollessaan vain 5-vuotias. Silloin hänen äitinsä, Kristiina, asui vielä heidän kanssaan, vaikka viettikin jo suurimman osan ajastaan matkustaen tai sosiaalisissa tapahtumissa. Koululomien aikana Kristiina, tietämättä mitä tehdä tyttärensä kanssa, alkoi viedä häntä toisinaan Kultasepän liikkeeseen. Siellä, istuen hiljaa hallinnollisen alueen nurkassa, Laura tutustui siivoojaan. Helena oli huomannut yksinäisyyden tytön silmissä ja alkoi vähitellen jutella hänen kanssaan taukojensa aikana. Hän toi tytölle pieniä kotitekoisia välipaloja, munkkeja, keksejä, karjalanpiirakoita ja kertoi tarinoita lapsuudestaan pienessä Porvoon kaupungissa. Ajan myötä tyttö alkoi odottaa innolla iltapäiviä Kultasepän liikkeessä, ei esillä olevien korujen ylellisyyden tai kiireisen isän satunnaisen huomion vuoksi, vaan yksinkertaisten hetkien vuoksi Helenan kanssa. Siivooja kohteli häntä kokonaisena ihmisenä, huomion ja kunnioituksen arvoisena, ei haittana tai asusteena. Kun Kristiina lopulta päätti, että hänen täytyi löytää itsensä ja lähti Eurooppaan ilman paluuaikataulua, juuri Helena huomasi Lauran hiljaiset kyyneleet. Juuri hän halasi tyttöä ja sanoi, että joskus ihmisten täytyy etääntyä ymmärtääkseen, mikä elämässä on todella tärkeää. Äitisi palaa, kun hän huomaa, että Aare oli täällä koko ajan. Helena oli sanonut pyyhkien tytön kyyneleitä. Laura epäili sitä. Harvoissa videopuheluissa Kristiinan kanssa äiti vaikutti yhä etäisemmältä, yhä enemmän uppoutuneena uuteen sosiaaliseen piiriinsä. Pariisissa, juhliin, ostoksiin, uusiin ystäviin. Hän puhui tyttärelleen kuin suorittaakseen epämiellyttävän velvollisuuden. Muisto viimeisestä keskustelusta äidin kanssa sai Lauran silmät jälleen kirvelemään. Äidin täytyy nyt lopettaa, kultaseni. Minulla on tärkeä illallinen, Kristiina oli sanonut, tuskin katsoen kameraan samalla kun levitti huulipunaa peilin edessä. Laura kääntyili sängyssä yrittäen torjua tuskallisia muistoja. Uni ei kuitenkaan tullut. Hän tunsi itsensä levottomaksi, aivan kuin jotain tärkeää olisi tapahtumassa. Selittämätön ahdistus painoi hänen rintaansa. Hän nousi ylös ja meni ikkunan luo. Huoneisto sijaitsi 20. kerroksessa, tarjoten panoraamanäkymän Eiran rantaan. Aallot löivät hiljaa hiekkaan, näkyvissä jopa yön pimeydessä. Kaukana itäisten lähiöiden valot muodostivat kontrastin hänen asuinalueensa ylellisyydelle, jatkuva muistutus Helsingin eriarvoisuudesta. Kello oli melkein 1 yöllä, kun Laura vihdoin onnistui nukahtamaan, mutta hänen unensa oli levotonta, täynnä sekavia unia, joissa hänen isänsä muuttui oudoksi, kylmäkatseiseksi mieheksi. Seuraavana päivänä hän heräsi puhelimen jatkuvaan soittoon olohuoneessa. Hän meni ulos huoneestaan ja löysi Monikan vastaamasta puheluun. Kyllä, herra Mäkinen, ymmärrän. Kerron hänelle, lastenhoitaja puhui, kasvot huolesta rypyssä. Lopetettuaan puhelun hän huomasi Lauran seisovan käytävällä. Se oli isäsi. Hän ei voi viedä sinua kouluun tänään. Hänellä oli hätätapaus Kultasepän liikkeessä. Laura nyökkäsi osoittamatta yllätystä. Se ei ollut ensimmäinen rikottu lupaus, eikä tulisi olemaan viimeinen. Menen laittautumaan, hän sanoi yksinkertaisesti ja palasi huoneeseensa. Valmistautuessaan kouluun tyttö ajatteli Helenaa. Tänään oli perjantai-päivä, jolloin siivooja toi aina porkkanakakkua suklaakuorrutuksella, Lauran suosikkia. Ehkä koulun jälkeen hän voisi suostutella Monikan viemään hänet Kultasepän liikkeeseen. Ajatus toi pienen hymyn hänen kasvoilleen. Koulussa Laura tunnettiin hiljaisena ja ahkerana oppilaana. Hänellä ei ollut monia ystäviä, vain muutama luokkatoveri, joiden kanssa hän jutteli toisinaan. Muut opiskelijat, yhtä varakkaiden perheiden lapset, pitivät häntä outona hänen yksinkertaisuutensa ja kiinnostuksen puutteensa vuoksi
uusimpiin trendeihin tai laitteisiin. Välitunnilla hän istui yksin penkillä, pihalla katsellen muita oppilaita. Hänen opettajansa Tuula Aaltonen lähestyi häntä hienovaraisesti. Onko kaikki hyvin, Laura? Vaikutat etäiseltä tänään, opettaja kommentoi, 40-vuotias nainen, joka osoitti aina aitoa huolta oppilaistaan. Kaikki on hyvin, opettaja. Olen vain vähän väsynyt. Tuula tutki oppilaan kasvoja hetken. Hän tunsi tuon ilmeen hyvin. Se oli sama, jonka hän näki monissa rikkaan kaupunginosan lapsissa. Yksinäisyys naamioituna itsenäisyydeksi. Tiedäthän, Laura, joskus auttaa, kun puhuu siitä, mikä mieltä painaa, hän ehdotti ystävällisesti. Tyttö epäröi. Hän luotti Tuulaan, mutta ei tiennyt, miten selittää tuntemansa tyhjyyttä, jatkuvaa tunnetta siitä, että oli näkymätön ihmisille, joiden olisi pitänyt rakastaa häntä eniten. Se on vain, että isä on aina kiireinen. Ja äiti on kaukana, hän sanoi lopulta kohauttaen olkapäitään ikään kuin yrittäen vähätellä näiden poissaolojen merkitystä. Tuula istui hänen viereensä. Sen täytyy olla vaikeaa. Mutta on Helena, Laura kommentoi, ja pieni hymy ilmestyi hänen kasvoilleen. Hän työskentelee isän kultasepän liikkeessä. Hänellä on aina aikaa minulle. On hyvä, että on joku sellainen, Tuula vastasi ja huomasi, kuinka tytön kasvot kirkastuivat siivoojaa mainitessa. Koulun jälkeen, kuten Laura oli suunnitellut, hän onnistui suostuttelemaan Monikan viemään hänet kultasepän liikkeeseen. Saapuessaan he kuitenkin kohtasivat odottamattoman näyn. Poliisiautoja pysäköitynä liikkeen eteen, eristysnauhoja ja pieni joukko uteliaita kerääntyneenä jalkakäytävälle. Mitä on tapahtunut? Laura kysyi tuntien sydämensä kiihtyvän. Monika piti tytön kädestä tiukasti kiinni. En tiedä, mutta on varmaan parempi, ettemme mene lähemmäs. Mutta isä on siellä sisällä. Ja Helena myös. Laura yritti irrottautua, paniikki kasvaen hänen rinnassaan. Sillä hetkellä hän näki isänsä kultasepän liikkeen sisäänkäynnillä puhumassa 2 poliisin kanssa. Risto ei, elehti painokkaasti, kasvot vääntyneenä tuohtumuksen ilmeeseen, jota Laura ei ollut koskaan ennen nähnyt. Kun Risto huomasi tyttärensä läsnäolon, hänen ilmeensä muuttui välittömästi. Hän sanoi jotain poliiseille ja käveli nopeasti Lauran ja Monikan luo. Mitä te täällä teette? Hän kysyi, ääni jännittynyt. Laura halusi tulla katsomaan teitä, Monika selitti selvästi vaivaantuneena. Emme tienneet, että täällä on jokin ongelma. Isä, mitä tapahtui? Missä Helena on? Tyttö katsoi ahdistuneena hänen takaansa liikkeeseen. Risto hengitti syvään ennen kuin vastasi, kumartuen tytön tasolle. Hänen silmissään oli jotain outoa laskelmoiva kiilto, joka ei sopinut huolestuneeseen ilmeeseen, jota hän yritti ylläpitää. Laura, tapahtui jotain hyvin vakavaa. Joku varasti arvokkaita koruja liikkeestä. Poliisi tutkii asiaa. Mutta entä Helena? Onko hän kunnossa? Kysymystä seurasi raskas hiljaisuus. Risto käänsi katseensa hetkeksi pois, ikään kuin järjestellen ajatuksiaan. Helena, poliisi vei hänet kuultavaksi, hän sanoi lopulta. Miksi? Lauran ääni oli tuskin kuultava kuiskaus. On todisteita, jotka viittaavat siihen, että hän saattaa olla osallinen korujen katoamiseen. Tyttö otti askeleen taaksepäin, aivan kuin olisi saanut iskun kasvoihinsa. Hei, Helena ei ikinä tekisi sellaista. Hän on hyvä isä, sinä tiedät sen. Risto loi merkityksellisen katseen Monikaan. Vie hänet kotiin. Tämä ei ole oikea paikka hänelle nyt. Ei, haluan nähdä Helenan. Hän ei varastanut mitään. Laura alkoi itkeä yrittäen irrottautua Monikan kädestä. Laura, riittää. Riston ääni oli kovempi kuin hän oli tarkoittanut. Mene kotiin. Tämä on aikuisten asia. Jokin isän äänensävyssä sai Lauran pysähtymään. Se ei ollut vain auktoriteettia. Siinä oli jotain muutakin. Jotain, mitä hän ei täysin tunnistanut, mutta mikä pelotti häntä. Matkalla takaisin asuntoon tyttö pysyi hiljaa, kyyneleet valuivat äänettömästi hänen kasvoillaan. Monika yritti lohduttaa häntä sanoen, että kaikki varmasti selviäisi, että joskus ulkonäkö pettää. Helena ei varastanut mitään, Laura toisti kuin mantraa. Hän ei tekisi sellaista. Se yö oli Lauran elämän pisin. Hän kieltäytyi syömästä ja pysyi lukittuna huoneessaan, halaten Helenan antamaa nallea yrittäen käsitellä tapahtunutta. Hänen lapsen mielensä ei voinut käsittää skenaariota,
jossa suloinen nainen, joka kertoi hänelle tarinoita ja toi kotitekoisia kakkuja, voisi olla varas. Lähellä puolta yötä hän kuuli asunnon oven avautuvan. Hänen isänsä oli saapunut. Hiljaa Laura tuli ulos huoneestaan ja lähestyi käytävää, josta hän kuuli Riston puhuvan Monikan kanssa olohuoneessa. Miten hän voi? Risto kysyi, ääni väsynyt, huonosti. Ei halunnut syödä, ei halunnut puhua. On vakuuttunut, että Helenan kanssa on tapahtunut jokin erehdys. Hän pääsee siitä yli, Risto sanoi tylysti. Lapset unohtavat nopeasti. Herra Mäkinen, jos sallitte, Laura ja Helena olivat hyvin läheisiä. Ehkä olisi hyvä selittää tilanne hänelle rauhallisemmin, kun hän on tyyntynyt. Oli tauko ennen kuin Risto vastasi. Arvostan huolenpitoanne, Monika, mutta tiedän, miten käsitellä tytärtäni. Voitte mennä nyt kotiin. Puhumme huomenna tulevista päivistä. Kun Monika oli lähtenyt, Laura odotti muutaman minuutin ennen kuin lähestyi olohuonetta. Hän löysi isänsä istumasta sohvalla, viskilasi kädessään, katse kadonneena kaupungin horisonttiin, joka avautui panoraamaikkunoiden takana. Isä, hän kutsui epäröiden. Risto kääntyi yllättyneenä. Luulin, että nukuit. Onko Helena pidätetty? Hän huokaisi syvään. Kyllä, Laura. Hän on tutkintavankeudessa, mutta hän ei tehnyt mitään. Päädytytse, miten voit olla niin varma? Riston sävy oli melkein haastava. Koska minä tunnen hänet. Helena ei ikinä varastaisi mitään keneltäkään. Todisteet sanovat muuta, tyttöseni. Löysimme arvokkaita koruja hänen laukustaan. Turvajärjestelmä oli poistettu käytöstä koodilla, jonka vain hän ja minä tunsimme. On kameratallenteita, jotka näyttävät hänen käsittelevän kassakaappia, kun hän luuli, ettei kukaan katso. Jokainen sana oli kuin puukoniskun Lauralle. Mikään siinä ei tuntunut järkevältä. Sinä olet väärässä. Sinun täytyy olla väärässä. Riittää, Laura. Risto korotti ääntään ja nousi äkisti ylös. Olet vain lapsi. Et ymmärrä, miten maailma toimii. Joskus ihmiset, joihin luotamme, pettävät meidät. Tytön silmät täyttyivät jälleen kyynelistä. Kuten sinä ja äiti teette minulle joka päivä. Lause osui Ristoon kuin fyysinen isku. Hän perääntyi hetkellisesti sanattomana. Mene nukkumaan, Laura, hän sanoi lopulta ääni hallittuna. Huomenna olet rauhallisempi ja voimme puhua paremmin. Haluan nähdä Helenan, tyttö vaati mahdotonta. Hän on poliisiasemalla eikä ota vastaan vieraita. Sitten menen puhumaan poliisille. Kerron heille, että hän on syytön. Jotain vaarallista välähti Riston silmissä. Hän lähestyi tytärtään kumartuen katsomaan häntä suoraan silmiin. Kuuntele tarkkaan, Laura, hän sanoi matalalla, mutta lujalla äänellä. Et puhu tästä kenellekään. Ymmärsitkö? Tämä on vakava aikuisten asia. Olet liian nuori ymmärtämään seurauksia. Jos sekaannut tähän, pahennat vain asioita Helenan kannalta. Isän äänen uhkaava sävy sai Lauran perääntymään. Hän ei ollut koskaan nähnyt tätä sellaista. Hänen ilmeessään oli jotain pelottavaa, jotain kylmää ja laskelmoivaa, mikä ei sopinut kuvaan, joka hänellä oli isästään. Nyt menen nukkumaan, Risto käski suoristaen itsensä. Ja muista, mitä sanoin. Vapisten Laura palasi huoneeseensa. Maaten sängyssä, nalle tiukasti rintaansa vasten puristettuna, hän teki päätöksen. Riippumatta siitä, mitä hänen isänsä sanoi, riippumatta siitä, oliko hän vain lapsi, hän selvittäisi totuuden ja auttaisi Helenaa. Siivooja oli aina ollut hänen tukenaan. Kun hän tarvitsi, nyt oli hänen vuoronsa antaa takaisin. Mitä Laura ei tiennyt, oli se, että hänen tekonsa tulevina päivinä muuttaisivat täysin monien ihmisten elämän suunnan, mukaan lukien hänen omansa. 10-vuotias tyttö oli lähdössä matkalle, joka koettelisi hänen rohkeuttaan, uskollisuuttaan ja ymmärrystään perheen merkityksestä. Punavuoren poliisiasema oli vanha 3-kerroksinen rakennus, jonka maali oli hilseillyt ja jossa liikkui jatkuvasti poliiseja ja siviilejä. Laura ei ollut koskaan aiemmin ollut tällaisessa paikassa. Hän piti tiukasti kiinni opettajansa Tuula Aaltosen kädestä, kun he nousivat sisäänkäynnin kuluneita portaita. Tuulan suostutteleminen mukaan ei ollut helppoa. Helenan pidätystä seuranneena aamuna Laura oli etsinyt opettajan käsiinsä ennen tuntien alkua, silmät yhä punaisina itkemisestä. Tarvitsen apuanne, hän oli sanonut, ääni särkyen. Helena, se nainen, joka työskentelee isäni Kultasepän liikkeessä, pidätettiin eilen. He sanovat hänen varastaneen.
mutta minä tiedän, ettei se ole totta. Tuula oli kuunnellut tarkkaavaisesti, kun Laura kertoi ystävyydestään siivoojaan ja siitä, kuinka mahdotonta oli, että Helena olisi tehnyt sellaisen rikoksen. Isäni ei anna minun nähdä häntä, tyttö oli päättänyt. Mutta minun on pakko puhua hänelle, sanoa, että uskon häneen. Voitteko viedä minut poliisiasemalle? Olkaa niin kiltti. Opettaja oli epäröinyt, tietoisena komplikaatioista, joita sellainen teko voisi aiheuttaa. Laura, en voi vain viedä sinua ilman isäsi lupaa. Hän on sinun laillinen huoltajasi. Mutta Helena on myös tärkeä minulle. Kyyneleet nousivat jälleen. Hän on yksinopettaja. Hänellä ei ole perhettä Helsingissä, ei ketään puolustamassa häntä. Tytön aito epätoivo oli lopulta vakuuttanut Tuulan. Perjantain oppituntien jälkeen, sen sijaan että olisi luovuttanut Lauran Monikalle kuten tavallisesti, opettaja ilmoitti lastenhoitajalle tarvitsevansa oppilasta erityisprojektiin ja vievänsä hänet kotiin myöhemmin. Ja nyt he olivat siinä, komisario Pauli Koskisen edessä, keski-ikäisen miehen, jolla oli syvät silmänaluset ja pysyvän väsymyksen ilme. Katsotaanpa, ymmärsinkö oikein, hän sanoi. Tarkastellen edessään olevaa epätavallista paria, koulupukuista tyttöä ja naista, joka oli esitellyt itsensä hänen opettajakseen. Olet kultaseppä Risto Mäkisen tytär ja haluat tavata Helena Ollilan työntekijän, jota syytetään korujen varastamisesta isäsi liikkeestä. Kyllä, herra komisario, Laura vastasi, leuka pystyssä. Helena on ystäväni ja tiedän, että hän on syytön. Komisario vaihtoi katseita Tuulan kanssa, joka näytti vaivaantuneelta, mutta päättäväiseltä tukea oppilastaan. Tyttö hyvä? Tietääkö isäsi, että olet täällä? Laura epäröi hetken. Ei, herra. Hän ei olisi antanut minun tulla. Entä te, opettaja? Ettekö usko asettavanne itsenne hankalaan asemaan? Tuula hengitti syvään ennen kuin vastasi. Todennäköisesti kyllä, komisario, mutta tämä tyttö on vakuuttunut rouva Ollilan syyttömyydestä, ja uskon, että hänellä on oikeus tavata tämä. Olen täällä varmistamassa hänen turvallisuutensa. Komisario nojasi taaksepäin tuolissaan, harkiten tilannetta. Hän tunsi Risto Mäkisen, ei henkilökohtaisesti, mutta maineelta. Liikemies oli tärkeä hahmo Helsingin seurapiireissä, jolla oli poliittisia yhteyksiä ja vaikutusvaltaa. Hän todennäköisesti suuttuisi suunnattomasti saadessaan tietää, että hänen tyttärensä oli täällä. Toisaalta tyttö vaikutti aidosti ahdistuneelta, ja Helena Ollila oli saapumisestaan lähtien säilyttänyt hiljaisen arvokkuuden, joka kiehtoi häntä. Toisin kuin muut pidätetyt, jotka huusivat syyttömyyttään, siivooja oli vain kieltänyt syytteet rauhallisesti, ilman draamaa tai epätoivoa, vain syvä suru silmissään. 5 minuuttia, hän päätti lopulta, ei enempää. Ja teidän molempien on allekirjoitettava asiakirja, jossa ilmoitatte tulleenne omasta tahdostanne. Helpotus Lauran kasvoilla oli välitön. Kiitos, herra komisario. Pauli nousi ja johdatti heidät kapeaa käytävää pitkin pieneen huoneeseen, jota käytettiin kuulusteluihin ja valvottuihin tapaamisiin. Odottakaa tässä, pyydän tuomaan rouva Ollilan. Kun ovi avautui uudelleen, Laura tuskin tunnisti Helenaa. Aina moitteettoman siisti nainen, hiukset täydellisellä nutturalla ja univormu puhtaana, näytti nyt vanhentuneen vuosikymmenellä vain yhdessä päivässä. Hänen harmaat hiuksensa olivat auki ja sekaisin, vaatteet rypyssä, kasvot syvien silmänalusten uurteissa. Silti, kun hän näki Lauran, hänen kasvonsa kirkastuivat hymyyn, joka särki tytön sydämen. Pikkuiseni, mitä sinä täällä teet? Laura juoksi halaamaan häntä, välittämättä ovella seisovan poliisin valvovasta katseesta. Helena, tiesin, ette tehnyt mitään väärää, sanoin sen isälleni. Helena vastasi halaukseen voimakkaasti, ikään kuin peläten tytön voivan kadota minä hetkenä hyvänsä. Kun he lopulta irrottautuivat, siivooja huomasi Tuulan seisovan hienovaraisesti muutaman askeleen päässä. Tämä on minun opettajani, Laura selitti. Hän auttoi minua pääsemään tänne. Helena nyökkäsi opettajalle, hiljaista kiitollisuutta katseessaan. Kiitos, että pidätte hänestä huolta. Tuula vain hymyili lempeästi, antaen heille kahdenkeskisen hetken. Helena, miksi he sanovat, että sinä varastit? Kaikki tietävät, ettet ikinä tekisi sellaista, siivooja huokaisi syvään. En tiedä, kultaseni. Eilen aamulla, kun tulin töihin, löysin takaoven auki ja liikkeen aivan sekaisin.
Ennen kuin ehdin ymmärtää, mitä oli tapahtumassa, isäsi saapui poliisin kanssa. Ja mitä sitten tapahtui? He tutkivat laukkuni ja löysivät sieltä koruja, joita en ollut koskaan ennen nähnyt. Laura, vannon sen henkeni kautta. Minä uskon sinua, tyttö sanoi lujasti, pitäen Helenan ryppyisiä käsiä omiensa välissä. Siivooja hymyili surullisesti. Kiitos, enkelini. Mutta en tiedä, riittääkö se. Todistamme, että olet syytön. Puhun isälleni uudelleen, saan hänet ymmärtämään. Helena pudisti päätään. Laura, kuuntele, sinun ei pidä sekaantua tähän. Tämä on liian monimutkainen asia sinun ikäisellesi tytölle. Mutta sinä olet aina pitänyt minusta huolta. Nyt on minun vuoroni auttaa. Paras tapa auttaa minua on pitää huolta itsestäsi. Lupaa, ette tee mitään vaarallista tai sellaista, mikä voisi suututtaa isäsi. Ennen kuin Laura ehti vastata, ovella seisova poliisi puuttui asiaan. Aika on loppu. Vielä hetki, olkaa hyvä, Helena pyysi, epätoivon hetkellisesti paistaessa läpi hänen hallitusta äänestään. Mies epäröi, mutta nyökkäsi vastahakoisesti. Helena kääntyi jälleen Lauran puoleen, pitäen hänen kasvojaan käsissään. Lupaa, että pidät huolta itsestäsi, pikkuiseni. Ettet joudu vaikeuksiin minun takiani. Laura nyökkäsi, mutta hänen silmänsä sanoivat muuta. Pääset pian pois täältä, Helena. Minä lupaan. Kun he lähtivät poliisiasemalta, Laura oli oudon rauhallinen. Alkuperäinen shokki Helenan näkemisestä siinä tilanteessa oli väistynyt hiljaisen päättäväisyyden tieltä. Kiitos, että toit minut, opettaja, hän sanoi, kun he kävelivät kohti taksitolppaa. Tuula tutki oppilaan ilmettä huolissaan äkillisestä tyyneydestä. Mitä aiot tehdä, Laura? En mitään, hän vastasi liian nopeasti. Haluan vain mennä kotiin nyt. Opettaja ei uskonut hetkeäkään, mutta päätti olla painostamatta. Vien sinut suoraan kotiin. Isäsi on varmaan jo huolissaan. Taksissa Laura pysyi hiljaa katsellen ikkunasta, kun kaupunki vilisi ohi sumeana. Hänen mielensä työskenteli kuumeisesti, käsitellen kaikkea, mitä Helena oli sanonut. Jossain ei ollut järkeä. Miten korut olivat voineet päätyä siivoojan laukkuun? Kenellä olisi ollut pääsy liikkeeseen ennen Helenan saapumista? Kuka hyötyisi tilanteesta? Saapuessaan ylelliseen asuinrakennukseen, jossa hän asui, Laura yllätti Tuulan äkillisellä halauksella. Kiitos vielä kerran, opettaja. Olette ainoa aikuinen Helenan lisäksi, joka todella kuuntelee minua. Tuula tunsi piston rinnassaan. Jos tarvitset juttuseuraa, olen täällä. Laura, voit soittaa minulle milloin tahansa. Noustessaan hissillä kattohuoneistoon Laura tiesi, että hänen isänsä olisi todennäköisesti raivoissaan, saadessaan tietää, missä hän oli ollut. Mutta sillä ei ollut nyt väliä. Hänellä oli tehtävä selvittää, mitä Kultasepän liikkeessä todella tapahtui. Asunto oli tyhjä, kun hän saapui. Ruokapöydällä hän löysi kiireessä kirjoitetun lapun. Jouduin lähtemään hoitamaan asioita liikkeessä. Monika tulee myöhemmin. Jääkaapissa on ruokaa. Isä Riston poissaolo oli odottamaton siunaus. Se antoi Lauralle aikaa ajatella, suunnitella seuraavaa siirtoaan. Hän meni huoneeseensa ja otti sängyn alta pienen koristelun laatikon, jossa hän säilytti aarteitaan, pieniä muistoja ja erityisiä esineitä. Niiden joukossa oli hopeinen avain, jonka hänen isänsä oli unohtanut kotiin kuukausia sitten ja jonka hän oli salaa pitänyt tallessa. Se oli Kultasepän liikkeen takaoven avain. Laura tiesi, että hänen suunnitelmansa oli vaarallinen ja saattaisi hänet suuriin vaikeuksiin. Mutta kuva Helenasta istumassa kylmässä poliisiaseman huoneessa, luottaen häneen kaikesta huolimatta, antoi hänelle rohkeutta. Hän laittoi avaimen koulupukunsa taskuun ja meni isänsä huoneeseen. Hän kävi siellä harvoin, se oli melkein kiellettyä aluetta, mutta nyt hän tarvitsi vihjeitä mitä tahansa, mikä voisi auttaa ymmärtämään, mitä todella tapahtui. Riston huone oli persoonattoman siisti kuin luksushotellin huone. Yöpöydältä hän löysi tabletin, jota isä aina käytti. Hän yritti käynnistää sen, mutta se oli suojattu salasanalla. Yöpöydällä oli vain kallis kello, sijoituskirja, jota ei näyttänyt koskaan avatun, ja valokuvakehys, jossa oli vanha perhekuva, Risto, Kristiina ja Laura, kaikki hymyilemässä kameralle Suomen linnan edustalla. Yöpöydän laatikko oli lukossa, samoin kuin vaatekaapin laatikko.
Turhautuneena Laura käänsi huomionsa sviitin kylpyhuoneeseen. Pesualtaalta hän löysi purkkeja ahdistus- ja unilääkkeitä. Hänen isänsä ei ollut koskaan maininnut terveysongelmista, päinvastoin. Hän oli aina ylpeillyt erinomaisesta fyysisestä kunnostaan. Kylpyhuoneen roskakorissa hän huomasi revittyjä paperinpaloja. Uteliaana hän keräsi palaset ja yritti koota ne sängyn päällä. Ne olivat tiliotteita, ja vaikka osia puuttui, Laura näki hälyttäviä punaisia numeroita. Vieläkin häiritsevämpi löytö tuli, kun hän avasi kylpyhuoneen kaapin etsiessään lisää vihjeitä. Partavesipullojen takapiilosta hän löysi pienen nahkakotelon. Sisällä oli käyntikortti, jossa luki Marko Virtanen ja takapuolelle käsin kirjoitettu puhelinnumero. Nimi ei sanonut Lauralle mitään, mutta jokin kortissa teki hänet levottomaksi. Miksi hänen isänsä piilottaisi jonkun yhteystietoja kylpyhuoneeseen? Hän kuuli etuoven avautuvan. Nopeasti hän laittoi kaiken takaisin paikoilleen ja poistui isänsä huoneesta. Se oli Monika kantaen ostoskasseja. Hei Laura, miten koulupäivä meni? Tavallisesti, tyttö vastasi yrittäen vaikuttaa rennolta. Mitä kasseissa on? Isäsi pyysi minua ostamaan jotain illalliseksi. Hän tuo tärkeän vieraan. Kenet? En tiedä tarkalleen. Luulen, että se liittyy Kultasepän liikkeen vakuutukseen, Monika vastasi mennessään keittiöön. Vakuutus. Sana herätti jotain Lauran mielessä. Hän muisti kuuleensa isänsä mainitsevan viikkoja aiemmin, että oli korottanut Kultasepän liikkeen vakuutussummaa. Silloin hän ei ollut kiinnittänyt siihen paljon huomiota, mutta nyt. Monika, menen suihkuun ja sitten teen läksyt. Hän ilmoitti ja suuntasi omaan huoneeseensa. Jäätyään yksin Laura istui sängylle ja järjesti mielessään, mitä oli tähän mennessä saanut selville. Hänen isällään näytti olevan taloudellisia ongelmia. Piilossa oli ahdistuslääkkeitä, salaa säilytetty salaperäinen yhteystieto ja maininta vakuutuksesta. Jokainen pala erikseen ei merkinnyt paljoa, mutta yhdessä ne alkoivat muodostaa häiritsevää kuvaa. Ilta saapui nopeasti. Laura kuuli isänsä saapuvan ja pian sen jälkeen ovikellon soivan, luultavasti se tärkeä vieras. Hän päätti, että hänen oli kuultava tuo keskustelu. Hiljaa hän livahti ulos huoneestaan ja asettui käytävälle, josta hän saattoi kuulla ruokasalista tulevia ääniä ilman, että häntä nähtäisiin. Prosessi etenee normaalisti, sanoi tuntematon ääni, luultavasti vieraan. Niillä todisteilla, jotka meillä on työntekijää vastaan, vakuutus pitäisi maksaa muutamassa viikossa. Hienoa, vastasi Risto, ja Laura kummasteli isänsä helpottunutta äänensävyä. Se ei vaikuttanut reaktiolta henkilöltä, joka oli juuri menettänyt arvokkaita koruja ja saanut selville luotetun työntekijän petoksen. Kuitenkin, mies jatkoi, summa on pienempi kuin mitä tarvitset maksaaksesi velkasi Virtaselle. Virtanen, sama nimi kuin piilotetussa kortissa. Tiedän, sanoi Risto ääni jännittynyt, mutta se antaa minulle aikaa selvittää loput. Neuvottelen jo Hangon asunnon myynnistä. Risto, ymmärrät hän tilanteen vakavuuden. Virtanen ei ole sellainen velkoja, joka hyväksyy viivästyksiä. Usko pois, tiedän tarkalleen, kuka Marko Virtanen on, hänen isänsä vastasi katkeruudella, jota Laura ei ollut koskaan ennen kuullut, mutta vakuutusmaksulla voin ainakin rauhoitella häntä toistaiseksi. Entä siivooja? Eikö sinusta tunnu pahalta lavastaa hänet syylliseksi? Seurasi pitkä tauko. Laura pidätti hengitystään. Sydän hakkasi niin voimakkaasti, että hän pelkäsi heidän kuulevan sen. Se on valitettavaa, mutta välttämätöntä, Risto vastasi lopulta. Helena on hyvä ihminen, mutta hänen ja minun selviytymiseni välillä minulla ei ollut valinnanvaraa. Sanat osuivat Lauraan kuin isku vatsaan. Hänen oma isänsä myönsi lavastaneensa Helenan tahallaan. Siivooja oli vankilassa rikoksesta, jota hän ei ollut tehnyt rikoksesta, jonka Risto itse oli järjestänyt. Hän tunsi jalkojensa pettävän ja joutui nojaamaan seinään, ettei kaatuisi. Hiljaiset kyyneleet valuivat hänen kasvoillaan, kun kauhea totuus laskeutui. Hänen isänsä, henkilö, jonka olisi pitänyt suojella häntä ja opettaa hänelle arvoja, oli tuhonnut viattoman ihmisen elämän pelastaakseen oman nahkansa. Sillä hetkellä jokin muuttui perustavanlaatuisesti Lauran sisällä. Sokea ihailu, jota hän yhä tunsi isänsä kohtaan hänen isällisten puutteidensa vuoksi, muuttui tuskalliseksi ymmärrykseksi siitä,
Kuka Risto Mäkinen todella oli? Hän palasi huoneeseensa hiljaa, sulki oven ja istui sängylle. Koko keho vapisten. Kultasepän liikkeen avain tuntui painavan tonnin hänen taskussaan. Nyt hän tiesi, että hänen oli tehtävä enemmän kuin vain tutkia. Hänen oli löydettävä konkreettisia todisteita Helenan syyttömyydestä ja isänsä syyllisyydestä. 10-vuotias tyttö oli juuri ottanut harteilleen liian raskaan taakan. Haastaa oman isänsä oikeuden nimissä, tietäen, että mikä tahansa virheaskel voisi olla tuhoisa kaikille osapuolille. Kapeneva kuu valaisi osittain Eiran katuja, kun Laura, pukeutuneena tummaan huppariin, livahti ulos asuinrakennuksestaan. Yövahtimestari Antti oli hetkellisesti syventynyt televisio-ohjelmaan pienessä laitteessaan vahtimestarin kopissa, mikä antoi tytölle mahdollisuuden päästä ohi huomaamatta. Kello oli melkein puolen yön lauantaina. Kuultuaan keskustelun isänsä ja salaperäisen vieraan välillä Laura oli viettänyt tunteja hereillä, suunnitellen seuraavaa siirtoaan. Risto nukkui syvästi tyttären löytämien lääkkeiden avustamana ja Monika oli lähtenyt illallisen jälkeen. Kultasepän liike sijaitsi noin 15 minuutin kävelymatkan päässä asunnosta, matka, jonka Laura tunsi hyvin, mutta jota hän ei ollut koskaan kulkenut yksin niin myöhään yöllä. Eiran normaalisti vilkkaat kadut olivat hiljaisempia, vaikka ihmisiä olikin vielä poistumassa ravintoloista ja baareista. Pitämällä huppua päänsä päällä ja kävelemällä päättäväisesti, ettei näyttäisi eksyneeltä tai haavoittuvalta, tyttö yritti hallita pelkoaan. Suunnitelma oli yksinkertainen, mutta riskialtis. Mennä sisään Kultasepän liikkeeseen takaovesta käyttäen tallessa pitämänsä avainta, etsiä todisteita, jotka voisivat todistaa Helenan syyttömyyden ja isänsä syyllisyyden, ja poistua huomaamatta. Saavuttuaan Korkeavuoren kadulle Laura hidasti vauhtia ja tarkkaili Kultasepän liikettä kaukaa. Liike oli pimeänä, mutta sen edessä pysäköity poliisiauto viittasi siihen, että aluetta pidettiin edelleen rikospaikkana. Hänen sydämensä kiihtyi. Hän ei ollut ottanut huomioon poliisivalvonnan mahdollisuutta. Hän perääntyi sivukadulle ja yritti ajatella, ehkä hän voisi mennä sisään liikkeen takana olevalta kujalta. Siellä oli pieni huoltosisäänkäynti, joka johti kapeaan käytävään, jossa kauppojen jäteastiat sijaitsivat. Seuraten tätä vaihtoehtoista reittiä, hän pääsi Kultasepän liikkeen taakse näkymättömissä. Huoltoovi, joka oli maalattu huomaamattoman harmaaksi, näytti muuttumattomalta, ei poliisinauhoja tai mitään merkkiä siitä, että se olisi sisällytetty tutkintaan. Vapisevin käsin Laura otti avaimen taskustaan ja asetti sen lukkoon. Helpotuksekseen se sopi täydellisesti ja kääntyi vaikeuksitta. Ovi avautui pienellä narahduksella. Huoltoalueen sisäpuoli oli täysin pimeä. Laura sytytti mukanaan tuomansa pienen matkapuhelimen taskulampun, perusmallin, jonka Risto oli antanut hänelle hätätapauksia varten. Tilanteen ironia ei jäänyt häneltä huomaamatta. Tämä oli ehdottomasti hätätapaus, mutta ei sellaista, jota hänen isänsä oli kuvitellut. Valokeila paljasti pienen tilan, jossa Helena yleensä säilytti siivoustarvikkeitaan. Kaikki näytti koskemattomalta, tuotteet järjestettyinä hyllyillä, varapuku ripustettuna koukkuun, jopa pieni vanha radio, jota siivooja käytti kuunnellakseen musiikkia työskennellessään. Laura tunsi palan kurkussaan. Tuo liikkeen nurkkaus kantoi Helenan olemusta, yksinkertainen, järjestetty, vieraanvarainen yksinkertaisuudestaan huolimatta. Edeten varovasti, ettei aiheuttaisi melua, tyttö saapui Kultasepän liikkeen pääalueelle. Toisin kuin huoltotila, tämä osa näytti selviä merkkejä häiriöstä. Rikkoutuneita vitriinejä, lasinsiruja lattialla, ylösalaisin käännettyjä laatikoita. Näkymä vaikutti vakuuttavalta, väkivaltainen ja kiireinen ryöstö. Mutta jokin kiinnitti Lauran huomion. Ovissa tai ikkunoissa ei ollut merkkejä murtautumisesta. Miten joku olisi päässyt sisään jättämättä jälkiä? Silloin hän muisti sanat, jotka oli kuullut isänsä ja vieraan välisestä keskustelusta. Niillä todisteilla, jotka meillä on työntekijää vastaan. Mitä todisteita ne olisivat? Lukuun ottamatta Helenan laukusta väitetysti löytyneitä koruja. Laura suuntasi Riston toimistoon liikkeen takaosassa. Ovi ei ollut lukossa, mitä hän piti outona. Toimiston sisäpuoli näytti suhteellisen koskemattomalta verrattuna muuhun liikkeeseen. Tummapuinen pöytä, kirjanpitokirjoja sisältävät hyllyt, seinään upotettu pieni kassakaappi, kaikki oli paikoillaan.
Hän lähestyi pöydällä olevaa tietokonetta. Se oli sammutettu, ja vaikka hän saisikin sen päälle, se olisi todennäköisesti suojattu salasanalla. Hän alkoi avata laatikoita, etsien jotain mitä tahansa, mikä voisi auttaa Helenaa. Kolmannesta laatikosta hän löysi kansion, jossa luki vakuutus. Sisällä oli vakuutusyhtiön asiakirjoja, mukaan lukien äskettäin päivitetty vakuutuskirja. Kuten hän oli epäillytkin, summa oli korotettu huomattavasti muutama kuukausi aiemmin 2–5 miljoonaan euroon. Selatessaan papereita kirjekuori putosi lattialle. Sen sisältä hän löysi kuvia Helenasta. Helena saapumassa liikkeeseen, Helena puhdistamassa vitriinejä, Helena keskustelemassa asiakkaiden kanssa. Kuvat näyttivät otetun hänen tietämättään, eri päivinä. Miksi hänen isällään olisi tällaisia kuvia? Vastaus tuli kuin salama. Ne olivat osa suunnitelmaa. Hän oli dokumentoinut Helenan säännöllistä läsnäoloa, luoden todisteita, käyttääkseen häntä syntipukkina. Laura tunsi olonsa pahoinvoivaksi, mutta pakotti itsensä jatkamaan etsintöjä. Saman laatikon pohjalta hän löysi pienen ja huomaamattoman muistikirjan. Ensimmäisillä sivuilla oli rutiininomaisia myynti- ja ostotietoja, mutta viimeisillä oli jotain erilaista, lista verkkouhkapelisivustoista, käyttäjätunnuksineen ja salasanoineen. Selatessaan eteenpäin hän löysi huolestuttavia merkintöjä. Hävisin tänään 50 000 pokerissa. Täytyy saada takaisin huomenna. Lainahakemus hylätty pankissa. 3. hylkäys tässä kuussa. Pantasin Rolex-kellon. Sain vain 30 000. Yhteys MV:hen luotu. 1,5 miljoonan laina myönnetty. Korot tähtitieteelliset, mutta ei vaihtoehtoa. Merkinnät muuttuivat asteittain epätoivoisemmiksi. Viimeinen päivätty vain 3 viikkoa aiemmin kuului. MV uhkasi perhettäni. Minulla on 2 viikkoa aikaa maksaa. Vakuutussuunnitelma on ainoa ulospääsy. Laura istui isänsä tuoliin, yrittäen käsitellä juuri löytämänsä. Hänen isänsä ei ollut vain taloudellisissa vaikeuksissa oleva liikemies. Hän oli peliriippuvainen, joka oli ottanut valtavia velkoja ja oli nyt valmis tuhoamaan viattoman ihmisen elämän pelastaakseen itsensä. Ulkopuolelta kuuluva auton pysäköintiääni säikäytti hänet. Nopeasti hän otti puhelimen ja valokuvasi muistikirjan tärkeimmät sivut, vakuutuskirjan ja kuvat Helenasta. Se ei ollut kiistaton todiste siivoojan syyttömyydestä, mutta se oli alku todisteita siitä, että hänen isällään oli motiivi lavastaa ryöstö. Hän laittoi kaiken takaisin paikoilleen ja oli juuri lähdössä, kun huomasi jotain epätavallista huoneen nurkassa, pieni turvakamera, joka normaalisti oli suunnattu toimiston oveen, oli käännetty seinää kohti. Hetken hän harkitsi sen kääntämistä takaisin, mutta sitten hän ymmärsi. Hänen isänsä oli varmasti sammuttanut sen tai suunnannut sen uudelleen ennen suunnitelmansa toteuttamista. Jos hän pääsisi käsiksi tallenteisiin ennen väitettyä ryöstöä, lähestyvien askelten ääni sai hänet jähmettymään. Joku oli tullut kultasepän liikkeeseen. Nopeasti hän sammutti puhelimen taskulampun ja piiloutui pöydän alle. Vain nopea tarkistus, sanoi miesääni, jota Laura ei tunnistanut. Komisario haluaa varmistaa, ettemme ole jättäneet mitään huomiotta. Ymmärrän, mutta luulin, että tekninen tutkinta oli jo ohi, vastasi toinen ääni. Vakiomenettely. Tapaus on saanut enemmän huomiota kuin odotimme, sillä siivoojalla on melko paljon puolustajia sosiaalisessa mediassa. Laura pidätti hengitystään. Helenasta keskusteltiin julkisesti. Ihmiset kyseenalaistivat virallisen version. Täällä on kyllä kaikki sekaisin, kommentoi ensimmäinen mies. Näyttää siltä, että vanha rouva tiesi mitä etsi. Omistajan mukaan vietiin yli 3 miljoonan arvosta koruja. Ja löysivätkö he kaiken hänen kotoaan? Seurasi tauko. Itse asiassa eivät, vain muutama pienempi koru oli laukussa. Loput eivät ole vielä löytyneet. Miehet, joiden Laura oletti olevan poliiseja, jatkoivat liikkeen pääalueen tarkastamista. Hän pysyi liikkumattomana. Sydän hakkasi niin voimakkaasti, että hän pelkäsi heidän kuulevan sen. Tarkistetaan toimisto myös, sanoi toinen heistä, ja Laura tunsi paniikin kasvavan. Sillä hetkellä tapahtui kuitenkin jotain odottamatonta. Kadulla alkoi soida kova hälytys, mikä sai miehet säpsähtämään. Mitä pirua? Kuulostaa tulevan viereisestä kultasepän liikkeestä, sanoi toinen. Mennään katsomaan. Voi liittyä tähän. Askeleet etääntyivät nopeasti.
Laura odotti muutaman sekunnin ennen kuin tuli ulos piilostaan, vapisten adrenaliinista. Hän tiesi, että hänellä oli vain hetki aikaa ennen kuin he palaisivat. Nopeasti ja hiljaa hän suuntasi takaovelle, josta oli tullut sisään. Päästyään ulos rakennuksesta, hän juoksi kujaa pitkin, pysytellen varjoissa, kunnes oli usean korttelin päässä. Vasta saavuttuaan rannan kävelykadulle, jossa oli enemmän ihmisiä kävelemässä myöhäisestä ajankohdasta huolimatta, hän antoi itsensä hidastaa vauhtia. Hänen koko kehonsa vapisi, sekoitus pelkoa, shokkia ja outoa voiton tunnetta. Hän oli onnistunut, hänellä oli todisteita tai ainakin viitteitä siitä, että Helena oli syytetty epäoikeudenmukaisesti. Mutta mitä tehdä näillä tiedoilla? Kuka uskoisi 10-vuotiasta tyttöä, joka syyttää omaa isäänsä? Kävellessään takaisin kotiin, Laura ajatteli kuumeisesti. Hän tarvitsi luotettavan aikuisen, jonkun, joka ottaisi hänet vakavasti. Hänen äitinsä oli poissuljettu, vaikka hän onnistuisikin puhumaan Kristiinalle. Hän epäili, että tämä välittäisi tarpeeksi sekaantuakseen. Monika oli liian uskollinen hänen isälleen. Opettajat, Tuulaa lukuun ottamatta, tuskin tunsivat häntä. Tuula. Opettaja oli jo osoittanut välittävänsä viemällä hänet poliisiasemalle. Ehkä hän voisi luottaa tähän vielä kerran. Hän saapui asuinrakennukseensa noin 1 yöllä. Vahtimestari Antti oli nyt täysin hereillä ja huomasi hänen saapumisensa. Laura neiti, mitä te teette kadulla tähän aikaan? Hän kysyi aidosti huolissaan. Laura ei ollut valmistautunut kysymykseen. Minä? En saanut unta ja menin kävelemään rannalle, hän improvisoi. Älkää kertoko isälleni, olkaa kiltti. Hän suuttuisi. Antti näytti olevan 2 vaiheilla, velvollisuuden raportoida ja myötätunnon välillä tyttöä kohtaan, joka oli aina kohdellut häntä ystävällisesti, toisin kuin monet ylellisen rakennuksen asukkaat. Ensi kerralla ilmoita minulle, joko nuorelle tytölle on vaarallista kävellä yksin niin myöhään. Lupaan. Laura sanoi helpottuneena siitä, ettei hän jatkanut asian tenttaamista. Hän nousi hissillä ylös, rukoillen, että hänen isänsä olisi vielä unessa. Helpotuksekseen asunto oli täsmälleen sellainen, kuin hän oli sen jättänyt, hiljainen ja pimeä, lukuun ottamatta olohuoneen yöpöydän lampun pehmeää valoa, joka paloi aina yön yli. Varpaillaan hän suuntasi huoneeseensa ja sulki oven hiljaa. Vasta sitten hän antoi itsensä hengittää normaalisti. Hän otti puhelimen taskustaan ja tarkisti ottamansa kuvat. Vaikka laatu ei ollut erinomainen vähäisen valon vuoksi, Riston muistikirjan merkinnät olivat luettavissa. Todisteet hänen isänsä suunnitelmasta olivat siinä digitaalisesti tallennettuina. Mutta ennen kuin hän ehti päättää seuraavasta siirrosta, hän kuuli äänen, joka jäädytti hänen verensä. Hänen huoneensa ovenkahva kääntyi. Nopeasti hän piilotti puhelimen tyynyn alle ja hyppäsi sänkyyn, yhä pukeissa, vetäen peiton leukansa asti ja teeskennellen nukkuvansa. Ovi avautui hiljaa. Silmäkulmastaan Laura näki isänsä siluetin seisovan sisäänkäynnillä. Risto seisoi siinä muutaman hetken, tarkkaillen häntä ennen kuin sulki oven uudelleen. Lauran sydän hakkasi epätasaisesti. Miksi hänen isänsä oli tullut tarkistamaan häntä keskellä yötä? Oliko hän huomannut hänen poissaolonsa? Epäilikö hän jotain? Pala kurkussa hän tajusi olevansa mukana jossain paljon suuremmassa ja vaarallisemmassa kuin oli alun perin kuvitellut. Kyse ei ollut enää vain Helenan syyttömyyden todistamisesta. Hän haastoi suoraan isänsä miehen, joka oli jo osoittanut pystyvänsä uhraamaan viattoman pelastaakseen itsensä. Päättäväisyys kuitenkin vain kasvoi hänen sisällään. Jos hänen isänsä saattoi olla tarpeeksi julma tuhotakseen Helenan elämän, niin Laura olisi tarpeeksi rohkea pysäyttääkseen hänet henkilökohtaisista kustannuksista välittämättä. Sunnuntai-aamuna Risto vaikutti oudon hellältä. Hän valmisti pannukakkuja aamiaiseksi, jotain mitä hän ei ollut tehnyt vuosiin, ja ehdotti, että he viettäisivät päivän yhdessä. Voimme mennä elokuviin sitten illalliselle. Mitä mieltä olet? Hän kysyi hymyllä, joka ei yltänyt hänen silmiinsä. Laura teeskennellen normaaliutta suostui. Hän tunsi olevansa kuin näyttelijä lavalla, esittäen huoletonta tytärtä, samalla kun tarkkaili isänsä jokaista liikettä uusin silmin. Isä, miten Helena voi? Hän kysyi rennosti syödessään pannukakkujaan.
Lyhyt jännityksen välähdys kävi Riston kasvoilla ennen kuin hän kokosi ilmeensä. Edelleen pidätettynä kultaseni, prosessi etenee. Mutta entä jos hän on syytön? Entä jos joku muu varasti korut? Risto laski haarukkansa tutkien tytärtään häiritsevän intensiivisesti. Miksi ajattelet niin? Laura kohautti olkapäitään, yrittäen vaikuttaa lapselliselta ja naivilta. Helena on aina ollut niin kiltti minulle. En voi kuvitella hänen tekevän mitään sellaista. Ihmiset eivät aina ole sitä, miltä näyttävät, Laura. Joskus ne, joihin eniten luotamme, ovat ensimmäisiä pettämään meidät. Lausahduksen ironia hänen suustaan kuultuna melkein sai Lauran tukehtumaan appelsiinimehuunsa, kuten äiti. Hän uskalsi kysyä testaten maaperää. Varjo lankesi Riston kasvoille. Äitisi ei pettänyt meitä. Hän vain tarvitsi tilaa, niin kuin sinä tarvitset rahaa. Sanat lipsahtivat ennen kuin hän ehti hillitä niitä. Risto jähmettyi. Mitä sanoit? Paniikki iski Lauraan. Hän oli mennyt liian pitkälle. En mitään, vain. Kuulin sinun puhuvan, että liiketoiminta on ollut vaikeaa viime aikoina. Hänen isänsä tutki häntä pitkän hetken, ikään kuin yrittäen nähdä hänen sielunsa läpi. Kuka on puhunut sinulle minun liiketoimistani? Ei kukaan. Minä vain. Riston puhelin soi, keskeyttäen jännittyneen hetken. Hän vastasi irrottamatta silmiään Laurasta. Haloo. Kyllä, puhun hänen kanssaan tänään. Ei, vakuutusasiakirjat ovat kaikki valmiina. Kyllä, ymmärrän kiireen. Isän puhuessa puhelimessa Laura käytti tilaisuutta hyväkseen ja pakeni pöydästä, väittäen, että hänen piti laittautua retkeä varten. Kerran huoneessaan hän sulki oven ja hengitti syvään yrittäen rauhoittaa kiihtynyttä sydäntään. Hän oli ollut harkitsematon, melkein paljastanut tietävänsä enemmän kuin pitäisi. Hänen olisi oltava varovaisempi. Hänen isänsä ei ollut tyhmä, jos hän alkaisi epäillä, koko hänen suunnitelmansa Helenan auttamiseksi olisi vaarassa. Hän otti tyynyn alta piilotetun puhelimen ja lähetti viestin Tuulalle. Opettaja, minun on puhuttava teille kiireellisesti. Kyse on Helenasta. Minulla on todisteita, että hän on syytön. Odottaessaan vastausta Laura katsoi ikkunasta Helsingin sinistä taivasta, joka oli ristiriidassa myrskyisän meren kanssa, joka alkoi muodostaa korkeampia aaltoja. Myrsky lähestyi sekä kirjaimellisesti että kuvaannollisesti. Puhelin värähti Tuulan vastauksella. Voimme tavata huomenna koulun jälkeen. Ole varovainen, Laura. Varovainen. Tyttö tiesi tarvitsevansa enemmän kuin sitä. Hän tarvitsisi rohkeutta, päättäväisyyttä ja ennen kaikkea voimaa kohdata oma isänsä mies, jota hän kaikesta huolimatta yhä rakasti. Keskuskadun koulun opettajainhuone oli käytännössä tyhjä sinä maanantai-iltapäivänä. Tuula Aaltonen katsoi ikkunasta, tarkkaillen koulun pihalle lankeavaa hienoa sadetta, odottaessaan Lauraa. Edellisenä päivänä saamansa viesti oli huolestuttanut häntä. Minulla on todisteita, että hän on syytön. Mitä 10-vuotias tyttö olisi voinut löytää, mitä poliisi ei ollut löytänyt? Ovi avautui ja Laura astui sisään, yhä koulupuvussaan reppuroikkuen toisella olkapäällä. Hänen silmänsä kiersivät nopeasti ympäristöä, ikään kuin etsien mahdollisia todistajia. Olemme kahden, Tuula vakuutti ja osoitti tuolia edessään. Monika luulee, että olet matematiikan tukiopetuksessa. Laura nyökkäsi kiitollisena opettajan hienotunteisuudesta. Hän istui ja avasi reppunsa, ottaen esiin matkapuhelimen. Opettaja, minun on näytettävä teille jotain, mutta ensin minun on tiedettävä, voinko luottaa teihin täysin. Pyyntö, joka tuli niin nuorelta lapselta vakavuudella, joka ei sopinut hänen ikäänsä, sai Tuulan tuntemaan piston rinnassaan. Voit luottaa minuun, Laura, olen täällä auttaakseni. Tyttö tutki opettajan kasvoja muutaman sekunnin ennen kuin jatkoi. Isäni lavasti kaiken, hän sanoi lopulta. Sanat tulivat ulos kuin tuskallinen tunnustus. Hän lavasti Helenan syylliseksi, koska hän tarvitsee vakuutusrahat maksaakseen velkojaan. Tuula piti ilmeensä neutraalina yllätyksestä huolimatta. Tuo on erittäin vakava syytös. Mikä saa sinut ajattelemaan niin? Vastaukseksi Laura avasi puhelimen lukituksen ja näytti kuvat, jotka oli ottanut kultasepän liikkeessä. Yksi kerrallaan hän selitti, mitä oli löytänyt. Riston muistiinpanot muistikirjassa, salaa otetut kuvat Helenasta, äskettäin korotettu vakuutuskirja.
Isäni on riippuvainen uhkapeleistä, opettaja. Hän on menettänyt paljon rahaa ja on velkaa vaarallisille ihmisille. Kuulin hänen itse myöntävän, että hän lavasti Helenan tahallaan. Tuula tutki todisteita kasvavalla levottomuudella. Erityisesti muistiinpanot olivat raskauttavia. Niissä oli yksityiskohtia, joita lapsi ei olisi voinut keksiä, uhkapelisivustojen nimiä, summia, viittauksia hylättyihin lainoihin. Miten sait nämä kuvat, Laura? Hän kysyi peläten jo tietävänsä vastauksen. Tyttö käänsi katseensa pois. Minä menin sisään kultasepän liikkeeseen lauantai-iltana. Minulla on takaoven avain. Mitä sinä teit? Tuula ei voinut peittää shokkiaan. Laura, se oli äärimmäisen vaarallista. Olisit voinut jäädä kiinni poliisille tai pahempaa. Tiedän, tyttö myönsi, mutta kukaan ei uskoisi minua ilman todisteita. Ja Helena tarvitsee apua nyt. Hän ei ansaitse olla vankilassa jostain, mitä hän ei tehnyt. Tuula hengitti syvään, yrittäen järjestää ajatuksiaan. Tilanne oli monimutkaisempi ja vaarallisempi kuin hän oli kuvitellut. Hänellä oli käsissään todisteita vaikutusvaltaisen miehen tekemästä rikoksesta, jotka hänen alaikäinen tyttärensä oli hankkinut laittomasti. Mitä haluat minun tekevän tällä, Laura? Voitte viedä ne poliisille. Heidän on päästettävä Helena vapaaksi. Täysti tiipien on nodia sondaasta. Nyt se ei ole niin yksinkertaista. Nämä todisteet, tapa jolla ne on hankittu, tekee niistä laillisesti kelpaamattomia. Ja vaikka ne eivät olisikaan, se on sinun sanasi hänen isäsi sanaa vastaan, joka on arvostettu liikemies. Lauran kasvot vääntyivät turhautumisesta. Joten Helena jää vankilaan ikuisesti. Enä siipi, se ei ole reilua. Ei jää, Tuula yritti rauhoitella häntä. Mutta meidän on oltava älykkäitä siinä, miten etenemme. Hätiköity toiminta voi pahentaa tilannetta. Sillä hetkellä Lauran puhelin värähti. Se oli viesti Monikalta. Odotan, portilla. Isäsi haluaa sinun tulevan suoraan kotiin tänään. Minun on mentävä, hän sanoi ja laittoi puhelimen pois. Autattehan minua, eikö niin? Tuula epäröi vain sekunnin. Tänä autan, Laura, lupaan, mutta sinun on luvattava minulle, ette tee enää mitään vaarallista tai laitonta. Anna aikuisten hoitaa tämä nyt, mutta lupaa, Laura, oman turvallisuutesi vuoksi. Vastahakoisesti tyttö nyökkäsi. Hyvä on, lupaan, tarvitsen ne kuvat. Voitko lähettää ne minulle? Laura siirsi kuvat Tuulan puhelimeen ja viimeisen merkityksellisen katseenvaihdon jälkeen poistui opettajainhuoneesta. Jäätyään jälleen yksin Tuula katseli kuvia puhelimessaan. Tilanne oli paljon vakavampi kuin pelkkä epäoikeudenmukainen syytös työntekijää vastaan. Kyseessä oli taidokas petos, velat koronkiskureille, mahdolliset uhkaukset ja kaiken keskellä 10-vuotias lapsi, joka oli valmis kohtaamaan oman isänsä uskoessaan siihen, mikä oli oikein. Hän tiesi, ettei voinut vain viedä kuvia poliisille, kuten Laura oli ehdottanut. Laillisen kysymyksen lisäksi oli riski, että Risto Mäkinen yhteyksineen onnistuisi vaientamaan tapauksen. Hän tarvitsi ammattiapua. Muutaman minuutin pohdinnan jälkeen hän otti puhelimen ja soitti numeroon, jota ei ollut käyttänyt aikoihin. Kaarlo, täällä Tuula Aaltonen, tarvitsen apuasi monimutkaisessa tapauksessa. Kaarlo Lehtonen oli vanha opiskelukaveri, josta oli tullut arvostettu rikosoikeuden asianajaja. Jos joku osaisi navigoida tässä herkässä tilanteessa, se oli hän, ja samaan aikaan Laura nousi autoon, jossa Monika odotti häntä. Lastenhoitaja vaikutti jännittyneeltä. Isäsi soitti 3 kertaa kysyäkseen, olemmeko jo lähteneet, hän kommentoi ohjatessaan autoa ulos koulun parkkipaikalta. Miksi? Onko jotain tapahtunut? En tiedä tarkalleen. Hän sanoi vain, että hänen on puhuttava sinulle kiireellisesti. Matka asuntoon oli hiljainen, Lauran katsellessa ikkunasta kaupungin vilinää, sumeana harmaana, nyt voimakkaammin satavan sateen alla. Hänen vatsansa oli solmussa ahdistuksesta. Oliko hänen isänsä saanut selville hänen retkensä kultasepän liikkeeseen? Oliko vahtimestari maininnut hänen yöllisestä poistumisestaan? Saapuessaan he löysivät Riston olohuoneesta, kävelemässä edestakaisin kuin häkkiin suljettu eläin. Nähdessään Lauran hän pysähtyi äkisti. Voit jättää meidät 2, Monika, hän sanoi irrottamatta silmiään tyttärestään. Kun lastenhoitaja oli poistunut, Risto osoitti sohvaa. Istu, Laura, meidän on puhuttava. Tyttö totteli pitäen ilmeensä mahdollisimman neutraalina. Mitä asiaa, isä?
Sain tänään mielenkiintoisen puhelun, hän aloitti yhä seisten halliten tilaa pituudellaan. Antilta vahtimestariltamme. Lauran sydän kiihtyi, mutta hän pakotti itsensä pysymään tyynenä. Hän mainitsi nähneensä sinun saapuvan kotiin noin 1 yöllä lauantain ja sunnuntain välisenä yönä. Sanoi, että väitit menneesi kävelylle rannalle, koska et saanut unta. Risto piti tauon tutkien tyttärensä reaktiota. Mikä onkin mielenkiintoista, sillä kun kävin tarkistamassa huoneesi sinä yönä, nukuit syvästi. Tai ainakin näytit nukkuvan. Laura tunsi suunsa kuivuvan. Minä halusin vain vähän raitista ilmaa. 1 yöllä, yksin Helsingin kaduilla. Sävy oli epäuskoinen. Älä pidä minua idioottina, Laura. Missä sinä todella olit? En, tyttö epäröi. Valehtelu uudelleen vain pahentaisi tilannetta, kun totuus väistämättä tulisi ilmi. Toisaalta myöntäminen, että hän oli murtautunut kultasepän liikkeeseen, olisi katastrofaalista. Olin huolissani Helenasta, hän sanoi lopulta, valiten puolitotuuden. En saanut unta ajatellessani häntä epäoikeudenmukaisesti vangittuna. Epäoikeudenmukaisesti? Riston ääni sai vaarallisen sävyn. Todisteet häntä vastaan ovat ylivoimaiset, Laura. Todisteet, jotka sinä lavastit. Sanat lipsahtivat ennen kuin hän ehti hillitä niitä. Huoneeseen laskeutui kuoleman hiljaisuus. Risto tuijotti häntä silmät sirrillään, ikään kuin yrittäen nähdä hänen lävitseen. Mistä sinä puhut? Hän kysyi lopulta, ääni matala ja hallittu. Laura tiesi ylittäneensä pisteen, josta ei ollut paluuta. Minä kuulin sinut, isä. Sinä iltana, kun se mies tuli tänne illalliselle. Puhuitte vakuutuksesta, siitä miten lavastit Helenan tahallaan. Riston kasvot kalpenivat näkyvästi. Hetken näytti siltä, että hän kieltäisi, mutta sitten jokin hänen ilmeessään muuttui sekoitusalistumista ja kylmää laskelmointia. Sinä vakoilit. Hän sanoi ei kysymyksenä, vaan toteamuksena. Se ei ollut tarkoitukseni. Halusin vain tietää, kuka vieras oli. Risto istui lopulta, hieroen kasvojaan väsymyksen eleellä. Et ymmärrä, Laura. Se ei ole niin yksinkertaista kuin miltä näyttää. Sitten selitä minulle. Miksi teit sen Helenalle? Hän on aina ollut hyvä meille, minulle. Ja koska minulla ei ollut valinnanvaraa. Äkillinen purkaus sai Lauran perääntymään sohvalla. Luuletko, että halusin tehdä sen? Luuletko, että olen ylpeä siitä, että olen päätynyt tähän pisteeseen? Ensimmäistä kertaa vuosiin Laura näki isänsä täysin haavoittuvana, itsevarman liikemiehen julkisivun täysin romahtaneena. Hän näytti pienemmältä vanhemmalta lyödyltä. Tein virheitä, Laura, monia virheitä. Aloin pelata unohtaakseni ongelmat äitisi kanssa, lievittääkseni liiketoiminnan paineita. Aluksi ne olivat pieniä panoksia, ei mitään vakavaa. Mutta sitten aloin hävitä. Ja sen sijaan, että olisin lopettanut, panostin enemmän saadakseni takaisin menettämäni. Se on kuin sairaus, joka valtaa sinut. Tunnustus, niin odottamaton, jätti Lauran hetkellisesti sanattomaksi. Kun tajusin, olin jo käyttänyt kaikki säästömme. Aloin käyttää rahaa kultasepän liikkeestä. Kiinnitin Hangon asunnon, myin veneen osakkeet, jotka minulla oli. Mikään ei riittänyt. Hän piti tauon katse kadonneena johonkin kaukaiseen pisteeseen. Sitten tapasin Marko Virtasen. Nimi sai Lauran muistamaan kortin, jonka hän oli löytänyt piilotettuna Riston kylpyhuoneesta. Virtanen lainaa rahaa epätoivoisille ihmisille, kaltaisilleni, jotka ovat jo käyttäneet kaikki lailliset vaihtoehdot. Korot ovat hirvittävät, mutta kun olet uppoamassa, mikä tahansa lauta tuntuu pelastukselta. Risto päästi ilottoman naurun. Ongelma on, että Virtanen ei ole sellainen velkoja, joka hyväksyy viivästyksiä. Kun en pystynyt maksamaan sovitussa ajassa, hän alkoi esittää uhkauksia. Minkälaisia uhkauksia? Risto katsoi suoraan tyttärensä, ilme synkkänä. Sellaisia, joita et sivuuta, Laura. Hän sanoi tietävänsä, missä käyt koulua, minkä reitin Monika kulkee kanssasi joka päivä. Sanoi, että olisi sääli, jos ainoalle tyttärelleni tapahtuisi jotain. Laura tunsi vilunväristysten kulkevan selkärankaansa pitkin. Hän uhkasi satuttaa minua. Hänen ei tarvinnut olla suora. Risto nousi jälleen levottomana. Silloin tajusin, että minun oli tehtävä jotain radikaalia. Kultasepän liikkeen vakuutus oli ainoa mahdollinen ulospääsy. 5 miljoonaa euroa ratkaisisi velkani Virtaselle ja antaisi minulle vähän hengähdystaukoa liiketoiminnan jälleen rakentamiseen. Mutta miksi Helena?
Miksi et vain lavastanut ryöstöä syyttämättä ketään? Tai koska vakuutusyhtiö tutkisi perusteellisesti. Tarvitsin vakuuttavan syyllisen, jonkun jolla oli pääsy, tietoa ja mikä tärkeintä, joka ei pystyisi puolustautumaan kunnolla. Hän pysähtyi, näyttäen hetkellisesti häpeävän. Helena oli ilmeinen valinta. Ei resursseja, ei vaikutusvaltaista perhettä, ei tuntemusta oikeusjärjestelmästä. Tuo on kauheaa, isä, Laura sanoi, kyyneleet muodostuen hänen silmiinsä. Helena luotti sinuun. Hän työskenteli perheellemme vuosikymmeniä. Luuletko, etten tiedä sitä? Riston ääni kohosi jälleen. Luuletko, etten tunne itseäni hirviöksi? Mutta mitä minun olisi pitänyt tehdä? Antaa Virtasen toteuttaa uhkauksensa, olisit voinut pyytää apua. Kertoa totuuden poliisille, asianajajalle ja päätyä vankilaan. Menettää kaiken, mitä olen rakentanut. Jättää sinut ilman isää, sen lisäksi, että olet jo käytännössä ilman äitiä. Seuraava hiljaisuus oli raskas, täynnä ristiriitaisia tunteita. Osa Laurasta halusi halata isäänsä, lohduttaa häntä, sanoa ymmärtävänsä hänen motiivinsa, vaikka olikin eri mieltä teoista. Toinen osa oli kauhuissaan siitä, kuinka helposti hän perusteli viattoman ihmisen elämän tuhoamisen. Ei ole enää paluuta, Laura, Risto sanoi lopulta. Oikeudenkäynti Helenaa vastaan on käynnissä, pian vakuutus maksetaan. Sitten voin auttaa häntä hienovaraisesti, varmistaa, että hänellä on hyvä asianajaja, ehkä jopa järjestää, että hänet vapautetaan todisteiden puutteessa. Sen jälkeen, kun hän on viettänyt kuukausia vankilassa, sen jälkeen, kun hänen maineensa on tuhottu, Risto ei vastannut. Tämä on väärin, isä, sinä tiedät sen. Joskus elämässä ei ole oikeita valintoja, on vain välttämättömiä valintoja. Hän lähestyi, kumartuen tyttärensä silmien tasolle. Nyt sinun on luvattava minulle jotain, Laura. Lupaa, ettet puhu tästä kenellekään. Jos joku saa tietää totuuden, en voi suojella sinua Virtaselta. Isän äänen verhottu uhkaava sävy ei jäänyt Lauralta huomaamatta. Se ei ollut vain yritys suojella häntä, se oli myös tapa vaientaa hänet. Pyydätkö minua valehtelemaan, olemaan osallinen epäoikeudenmukaisuuteen? Mä pyydän sinua olemaan järkevä, ymmärtämään, että todellinen maailma ei ole mustavalkoinen, kuten historiankirjoissa, joita luet koulussa. Joskus hyvät ihmiset tekevät pahoja asioita ymmärrettävistä syistä. Laura tutki isänsä kasvoja, väsyneitä silmiä, uusia ryppyjä, jotka näyttivät ilmestyneen yhdessä yössä, miehen ilmettä, joka oli omien valintojensa loukussa. Kaikesta huolimatta hän yhä rakasti tätä, muisti yhä isän, joka vei hänet puistoon sunnuntaisin, joka luki hänelle satuja ennen nukkumaan menoa, joka opetti hänet ajamaan polkupyörällä. Lupaa, Laura, Risto vaati. Lupaan. Hän sanoi lopulta tietäen, että se oli valhe. Hän ei voinut olla osallinen epäoikeudenmukaisuuteen, vaikka se tarkoittaisikin oman isänsä haastamista. Risto näytti hetkellisesti helpottuneelta. Hän suoristi itsensä, saaden osan ryhdistään takaisin. Hyvä, erittäin hyvä. Nyt mene huoneeseesi. Minun on soitettava muutama puhelu. Kun Laura poistui olohuoneesta, hän tunsi päätöksensä painon harteillaan. Hänellä oli todisteita isänsä vastaan, todisteita, jotka hän oli jakanut Tuulan kanssa. Prosessi oli liikkeellä eikä paluuta ollut. Huoneessaan hän istui sängylle ja halasi Helenan antamaa nallea. Hänen isänsä oli vaarassa vaarallisen koronkiskurin uhkaamana. Taloudellisen romahduksen partaalla Helena oli vaarassa epäoikeudenmukaisesti vangittuna, hänen elämänsä tuhottuna rikoksesta, jota hän ei ollut tehnyt. Ja hän, Laura, oli tämän ristitulen keskellä, yrittäen tehdä oikein tuhoamatta täysin jo haurasta perhettään. Hän otti puhelimen epäröiden mitä tehdä. Hän oli luvannut Tuulalle, ettei tekisi enää mitään riskialtista. Hän oli juuri luvannut isälleen, ettei kertoisi totuutta kenellekään. Mutta hän oli myös luvannut itselleen, että auttaisi Helenaa, ettei antaisi viattoman maksaa isänsä virheistä. Vapisevin käsin hän kirjoitti viestin Tuulalle. Isäni tunnusti, sanoi lavastaneensa Helenan velkojen vuoksi koronkiskurille nimeltä Marko Virtanen. Minua pelottaa, opettaja. Toisella puolella kaupunkia, Kaarlo Lehtosen toimistossa, Tuula Aaltonen tutki Lauran ottamia kuvia asianajajan kanssa, kun hänen puhelimensa värähti. Lukiessaan viestin hänen kasvonsa kalpenivat.
Meillä on vakavampi ongelma kuin kuvittelimme, hän sanoi ja näytti näyttöä Carlolle. Asianajaja luki viestin ja rypisti otsaansa. Marco Virtanen. Se muuttaa kaiken. Tunnetko hänet? En henkilökohtaisesti, mutta tunnen hänen maineensa. Hän on yksi Helsingin vaarallisimmista koronkiskureista. Jos Mäkinen on todella sekaantunut häneen, tyttö voi olla todellisessa vaarassa. Tuula tunsi vilun väristyksen. Mitä me teemme? Meidän on toimittava nopeasti. Otan yhteyttä joihinkin kontakteihini syyttäjänvirastossa. Carlo otti puhelimen. Ja sinun on varmistettava, että Laura on turvassa. Jos Mäkinen epäilee, että hän on aikeissa paljastaa hänet, hänen ei tarvinnut lopettaa lausetta. Tuula oli jo kirjoittamassa vastausta. Laura, älä tee mitään. Olen nyt asianajajan kanssa. Hoidamme tämän laillisesti. Ole kiltti ja varovainen, äläkä kohtaa isääsi uudelleen. Odottaessaan vastausta Tuula ei voinut olla ajattelematta vaaraa, johon pieni Laura oli itsensä asettanut. 10-vuotias lapsi vastassaan oma isänsä, vaarallinen koronkiskuri ja koko järjestelmä, joka yleensä suosi vaikutusvaltaisia haavoittuvien kustannuksella. Tytön rohkeus oli ihailtavaa, mutta myös vaarallisen naiivia. Hän ei täysin ymmärtänyt voimia, joiden kanssa hän oli tekemisissä, riskejä, joita hän otti. Puhelin värähti uudelleen. Se ei ollut vastaus Lauralta, vaan puhelu tuntemattomasta numerosta. Haloo, hän vastasi epäröiden. Opettaja Aaltonen. Ääni toisessa päässä oli miehekäs ja vakava. Täällä komisario Pauli Koskinen. Carlo Lehtonen antoi yhteystietonne. Meidän on puhuttava kiireellisesti Risto Mäkisestä ja hänen tyttärestään. Tapaus oli juuri saanut virallisen ulottuvuuden. Paluuta ei enää ollut. Sade lankesi taukoamatta Helsingin ylle sinä tiistaina. 20. kerroksen ikkunastaan Laura katseli pisaroiden valuvan lasia pitkin, muodostaen pieniä mutkittelevia polkuja, jotka yhtyivät ja erkanivat, ei kovin erilaisia kuin hänen oman elämänsä tapahtumat viime päivinä. Risto oli lähtenyt aikaisin, väittäen kiireellistä tapaamista kirjanpitäjän ja vakuutusasianajajan kanssa. Ennen lähtöään hän oli vahvistanut käskynsä. Älä poistu asunnosta tänään, älä vastaa ovipuhelimeen, älä puhu kenellekään siitä, mitä keskustelimme. Monika, lastenhoitaja, oli keittiössä valmistamassa lounasta täysin tietämättömänä käynnissä olevasta draamasta. Hänelle se oli vain yksi päivä lisää pomon tyttärestä huolehtimista, suojellen häntä kaupunkia piiskaavalta myrskyltä. Lauran puhelin värähti. Se oli toinen viesti Tuulalta. Laura, olen ihmisten kanssa, jotka voivat auttaa. On erittäin tärkeää, että pysyt rauhallisena ja turvassa. Älä kohtaa isääsi. Luota minuun. Tyttö hengitti syvään. Hän luotti opettajaan, mutta tilanne näytti karkaavan hänen hallinnastaan. Riston edellisillan tunnustuksen jälkeen hän oli tuntenut itsensä jakautuneeksi isänsä kohtaan, tuntemansa uskollisuuden ja totuuteen, Helenan oikeuteen, sitoutumisensa välillä. Hän katsoi yöpöydällään olevaa valokuvakehystä, kuvaa hänestä 6-vuotiaana, istumassa isänsä sylissä rannalla. Molemmat hymyilivät onnellisina ja huolettomina. Tuo kuva tuntui kuuluvan toiseen elämään, toiseen maailmaan. Miten me päädyimme tähän, isä? Hän kuiskasi itsekseen koskettaen valokuvaa suojaavaa lasia. Ovipuhelin soi, säikäyttäen hänet. Hän kuuli Monikan vastaavan ja sitten kutsuvan, Laura, täällä on joku tapaamassa sinua. Nainen nimeltä Kristiina. Hetken maailma tuntui pysähtyvän. Kristiina, hänen äitinsä, kaikista ihmisistä, jotka olisivat voineet ilmestyä sillä hetkellä, hänen äitinsä oli viimeinen, jota hän odotti. Hän juoksi olohuoneeseen, sydän hakaten epätasaisesti. Kun hissin ovi avautui, siinä hän oli Kristiina Mäkinen, yhtä eleganttina kuin aina merkkimekossaan ja korkokengissään, hiukset täydellisesti laitettuina, kuin olisi juuri tullut kauneushoitolasta, ei mannerten väliseltä lennolta. Äiti? Lauran ääni oli tuskin kuultava epäuskoinen kuiskaus. Hei, kultaseni. Kristiina avasi kätensä halaukseen, mutta eleessä oli jotain mekaanista, kuin hän poseeraisi valokuvaan. Laura epäröi ennen kuin hyväksyi halauksen. Äidin kallis hajuvesi ympäröi hänet tuoksu, jonka hän oli aiemmin yhdistänyt turvaan, mutta joka nyt tuntui vain pinnalliselta, kalliilta tuoksulta peittämään aidon lämmön puutetta. Mitä sinä täällä teet? Luulin, että olit Pariisissa, Laura kysyi vetäytyen kauemmas.
Kristiina suuntasi sohvalle ja istui kuin olisi valokuvaussessiossa, täydellinen ryhti, jalat elegantisti ristissä. Isäsi soitti minulle. Sanoi, että meillä on monimutkainen tilanne käsissämme. Kertoiko hän sinulle Helenasta? Laura oli yllättynyt. Oliko hänen isänsä todella tunnustanut kaiken ex-vaimolleen? Ärtyneisyyden välähdys kävi Kristiinan täydellisillä kasvoilla. Hän kertoi, että olet sekaantunut aikuisten asioihin, murtautunut kiinteistöihin, syyttänyt häntä rikoksista, sotkenut vieraita perheemme ongelmiin. Laura tunsi kuin olisi saanut iskun kasvoihinsa, joten se oli siinä. Hänen isänsä ei ollut tunnustanut. Hän oli manipuloinut tilannetta, tehden hänestä tarinan konnan. Ei se mennyt niin. Hän alkoi selittää, mutta Kristiina nosti kätensä, vaientaen hänet. Laura, ymmärrän, että olet kiintynyt siivoojaan. Se on normaalia sinun tilanteessasi oleville lapsille, ilman äidin läsnäoloa kiireisen isän kanssa, etsiä korvaavia hahmoja, mutta se ei oikeuta sitä, mitä olet tehnyt. Se, mitä olen tehnyt, on yrittää auttaa viatonta ihmistä. Suuttumus sai hänen äänensä kohoamaan. Helena ei varastanut mitään. Kristiina vaihtoi merkityksellisen katseen Monikan kanssa, joka seurasi tilannetta läheltä, selvästi vaivaantuneena. Monika, voisitko jättää meidät hetkeksi? Kun lastenhoitaja oli poistunut, Kristiina kumartui eteenpäin madaltaen ääntään. Isäsi kertoi minulle kaiken, Laura, siitä, miten olet ollut kapinallinen, tästä sairaaloisesta fiksaatiosta siivoojaan, siitä miten murtauduit kultasepän liikkeeseen ja otit kuvia yksityisistä asiakirjoista. Kertoiko hän sinulle, että hän piilotti koruja Helenan laukkuun, että hän on velkaa miljoonia vaaralliselle koronkiskurille, että hän korotti vakuutussummaa tahallaan tehdäkseen petoksen? Kristiinan kasvot pysyivät ilmeettöminä, mutta jokin hänen silmissään muuttui ehkä epäilyksen varjo. Isäsi on taloudellisissa vaikeuksissa kyllä, mutta se ei tekisi hänestä rikollista. Hän tunnusti minulle, äiti, Laura vaati, eilen illalla, tässä samassa huoneessa. Sanoi, ettei hänellä ollut valinnanvaraa, että häntä uhattiin. Ihmiset sanovat monia asioita paineen alla, kultaseni. Isäsi luultavasti halusi rauhoitella sinua, lopettaa sinun sinnikkäät kysymyksesi. Kylmyys, jolla Kristiina hylkäsi totuuden, oli melkein tuskallisempaa kuin Riston petos. Laura tajusi musertavalla selkeydellä, ettei hänen äitinsä ollut täällä auttaakseen tai suojellakseen häntä. Hän oli täällä hallitakseen vahinkoja, säilyttääkseen perheen imagon hinnalla millä hyvänsä. Siksikö sinä palasit? Saadaksesi minut vaikenemaan, jännittynyt hymy muodostui Kristiinan täydellisesti maalatuille huulille. Palasin, koska olen äitisi, Laura, ja koska perheemme on yhdistyttävä tässä hetkessä. Meidän perheemme? Laura päästi katkeran naurun, joka kuulosti oudolta lapsen suusta. Mikä perhe, äiti? Se, jonka hylkäsit löytääksesi itsesi Pariisissa. Se, jonka isä tuhosi pelaamalla kaikki rahamme. Vai se, jonka hän on valmis uhraamaan pelastaakseen oman nahkansa? Kristiinan tyyneyden naamio särkyi hetkellisesti. Älä ole dramaattinen. Yritän auttaa. Auttaa ketä? Helenaa, joka on epäoikeudenmukaisesti vangittuna. Minua, joka sain selville, että oma isäni pystyy lavastamaan viattoman. Vai autatko vain itseäsi, ettet joutuisi nimesi yhdistetyksi skandaaliin? Sanat osuivat Kristiinaan kuin tarkat nuolet. Hän nousi, hermostuneesti korjaten kallista mekkoaan. Et ymmärrä tilanteen monimutkaisuutta, Laura. Olet vain lapsi. Juuri niin isäkin sanoi. Mutta lapsuus ei tee minusta sokeaa tai tyhmää. Näin todisteet, kuulin tunnustuksen. Ja jos te molemmat luulette, että teeskentelen, ettei mitään tätä tapahtunut, ette tunne minua oikeasti. Lauran puhelin, joka oli sohvapöydällä, värähti uuden viestin saapuessa. Kristiina nopeampana nappasi sen ennen kuin tytär ehti. Mitä tämä on? Hänen silmänsä siristyivät lukiessaan viestiä näytöltä. Laura, komisario Koskisen on puhuttava sinulle tänään. On kiireellistä. Olen koulullasi 3. Opettaja Tuula, mies Kristiina nosti katseensa nyt salamoiden. Sotkitko sinä poliisin tähän? En aivan. Kerroin opettajalleni, mitä sain selville, ja hän vei sen poliisille. Kristiina näytti olevan räjähtämäisillään. Tiedätkö, mitä olet tehnyt? Minkä skandaalin tämä aiheuttaa? Mitä isällesi tapahtuu? Mitä Helenalle tapahtuu, jos en tee mitään? Laura vastasi, yllättyen omasta rohkeudestaan.
Kristiina hengitti syvään, yrittäen selvästi saada kontrollin takaisin. Hoidamme tämän aikuismaisesti, Laura. Soitan isällesi nyt, et mene kouluun tänään. Itse asiassa on varmaan parempi, että lähdemme hetkeksi pois Helsingistä. Voimme mennä talollemme Turun saaristoon, odottaa tämän myrskyn laantumista. En lähde minnekään ennen kuin Helena on vapautettu. En kysy mielipidettäsi. Kristiinan sävy koveni. Olen äitisi, ja minulla on yhä valta sinuun, vaikka olenkin ollut poissa. Miten kätevää, Laura mutisi. Olla välittämättä tyttärestään kuukausia ja yhtäkkiä muistaa olevansa äiti, kun täytyy vaientaa minut. Kristiinan käsi nousi, kuin olisi aikonut lyödä tytärtään, mutta pysähtyi puoliväliin. Hänen silmänsä täyttyivät turhautumisen kyynelistä. Et ymmärrä, Laura. Jos isäsi joutuu vankilaan, menetämme kaiken. Kotimme, elämäntyylimme, nimemme. Haluatko sitä? Ensimmäistä kertaa Laura näki Kristiinan täydellisen julkisivun taakse, näki pelokkaan, pinnallisen naisen, joka oli enemmän huolissaan ulkonäöstä ja aineellisesta mukavuudesta kuin periaatteista. Tavallaan hän sääli äitiään. En halua, että kukaan menettää mitään, äiti. Haluan vain, että totuus tulee ilmi, että Helena ei maksa jostain, mitä hän ei tehnyt. Ovipuhelin soi jälleen keskeyttäen jännittyneen keskustelun. Monika ilmestyi vastaamaan, ja hänen kasvonsa kalpenivat kuullessaan, kuka oli alhaalla. Rouva Kristiina, hän sanoi epäröiden, se on poliisi. 2 etsivää ja komisario. He haluavat puhua Lauralle. Paniikki valtasi Kristiinan kasvot. Hän tarttui tyttärensä käsivarteen voimakkaasti. Et puhu heille, kuulitko? Sano, että olet sairas, ettet voi ottaa heitä vastaan nyt. He sanovat, että on kiireellistä, Monika vaati. He mainitsivat, että kyse on Helena Ollilan tapauksesta. Laura katsoi äitiään, sitten lastenhoitajaa ja lopulta puhelinta yhä Kristiinan kädessä. Päätös oli tehtävä. Monika, hän sanoi yllättävällä rauhallisuudella, sano heille, että tulen alas puhumaan heidän kanssaan aulassa. Haen vain takkini. Laura, älä uskallakaan. Kristiina sihahti. Tyttö katsoi äitiään suoraan silmiin. Jos sen mene alas, he tulevat ylös. On parempi, että menen vapaaehtoisesti, kuin että he tulevat tänne etsintäluvalla, eikö niin? Ulkonäön vuoksi? Kristiina näytti saaneen iskun kasvoihinsa. Tyttären argumentti käyttäen hänen omaa ulkonäön säilyttämisen logiikkaansa jätti hänet hetkellisesti sanattomaksi. Tulen mukaasi. Hän sanoi lopulta, miten vain. Laura kohautti olkapäitään ja suuntasi huoneeseensa hakemaan takkia. Siellä hän nappasi nopeasti Helenan antaman nallen ja puristi sitä rintaansa vasten, etsien rohkeutta. Se, mitä hän oli aikeissa tehdä, muuttaisi hänen ja hänen perheensä elämän ikuisesti. Hän oli aikeissa haastaa julkisesti oman isänsä, paljastaa huolellisesti rakennetut valheet, jotka tukivat Mäkisen perheen julkisivua. Palattuaan olohuoneeseen Kristiina oli puhelimessa, puhuen kiireellisesti matalalla äänellä. Ei väliä, missä olet, Risto. Tule kotiin nyt. Poliisi on täällä ja Laura on aikeissa puhua heille. Hän piti tauon kuunnellen. Ei, en onnistunut suostuttelemaan häntä. Hän on päättäväinen. Nähdessään tyttärensä Kristiina lopetti puhelun nopeasti. Isäsi on tulossa. Ehkä on parempi odottaa häntä ennen kuin puhut poliisille. Laura pudisti päätään. Olen odottanut liian kauan, äiti. Helena on ollut vangittuna päiviä jostain, mitä hän ei tehnyt. Jokainen minuutti on tärkeä. Kun hissi saapui pohjakerrokseen, Laura näki 3 ihmistä odottamassa ylellisen rakennuksen aulassa. Vanhemman harmaahiuksisen miehen, jonka hän tunnisti komisario Pauli Koskiseksi, tummaan pukuun pukeutuneen naisen, joka näytti olevan etsivä ja yllätyksekseen ja helpotuksekseen, opettaja Tuulandit Laura. Tuula astui eteenpäin, mutta pysähtyi huomatessaan Kristiinan aivan tytön takana. Rouva Mäkinen, komisario tervehti muodollisella nyökkäyksellä. Olen komisario Pauli Koskinen. Meidän on puhuttava tyttärellenne herkullisesta asiasta. Tyttäreni on alaikäinen, Kristiina vastasi kylmästi. Kaikki keskustelut hänen kanssaan on käytävä hänen laillisten huoltajiensa ja mieluiten asianajajan läsnä ollessa. Ymmärrän huolenne, rouva. Olemme kuitenkin saaneet vakavia tietoja, jotka on tarkistettava kiireellisesti. Tyttärenne ei ole epäilty mistään, päinvastoin. Hänellä saattaa olla ratkaisevaa tietoa epäoikeudenmukaisuuden estämiseksi. Lauran silmät kiinnittyivät Tuulaan,
joka nyökkäsi lähes huomaamattomasti, ikään kuin sanoen luota minuun. Minä haluan puhua. Laura julisti, astuen askeleen eteenpäin, irrottautuen äitinsä omistavasta otteesta. Minulla on jotain tärkeää sanottavaa Helenan tapauksesta. Juuri sillä hetkellä rakennuksen ovet avautuivat ja Risto Mäkinen astui sisään, kaatosateen kastelemana, kasvot vihan ja pelon naamiona. Isän ja tyttären katseet kohtasivat, ja hetken aikaa tuntui, että aika oli pysähtynyt. Tuona lyhyenä hetkenä Laura näki isänsä silmissä sekoituksen anomusta ja uhkaa, ikään kuin hän sekä pyytäisi että vaatisi hänen hiljaisuuttaan samanaikaisesti. Mutta kuva Helenasta poliisiaseman kylmässä sellissä oli vahvempi. Totuus oli kerrottava, hinnasta välittämättä. Komisario, Laura sanoi hengittäen syvään, isäni on sekaantunut petokseen. Helena on syytön ja minä voin todistaa sen. Punavuoren poliisiaseman kuulusteluhuoneessa oli vaaleanharmaat seinät ja suuri suorakulmainen pöytä keskellä. Laura istui yhdellä tuoleista, jalat heiluen ilman, että ne ylsivät lattiaan. Hänen vieressään istui Tuula, joka oli saanut erityisluvan olla mukana luotettavana aikuisena, koska Kristiina oli väliaikaisesti jäävätty tutkittavan aviopuolisona. Komisario Pauli Koskinen istui heitä vastapäätä, vieressään syyttäjä Anna-Liisa Järvinen, keski-ikäinen nainen, jolla oli tummat hiukset tiukalla nutturalla ja terävät silmät, jotka eivät menettäneet yhtäkään yksityiskohtaa. Palsia, Laura. Pauli aloitti ystävällisesti. Tiedän, että tämä tilanne on sinulle hyvin vaikea. Kenellekään ei ole helppoa, varsinkaan lapselle, todistaa omaa isänsä vastaan. Mutta minun on pyydettävä sinua kertomaan meille kaiken, täsmälleen niin kuin se tapahtui. Tyttö nyökkäsi, puristaen käsissään nallea, jonka hän oli vaatinut ottaa mukaan. Tuo esine, Helenan lahja, antoi hänelle tarvittavan rohkeuden. Se alkoi viime viikolla, hän sanoi ääni vakaa iästään huolimatta. Helenaa syytettiin korujen varastamisesta isäni liikkeestä, mutta tiesin, ettei hän ikinä tekisi sellaista. Hän on rehellisin ihminen, jonka tunnen. Hämmästyttävällä selkeydellä 10-vuotiaaksi Laura kertoi kaiken. Kuinka hän oli epäillyt syytöksiä Helenaa vastaan, kuinka hän oli kuullut paljastavan keskustelun isänsä ja salaperäisen vieraan välillä, kuinka hän oli murtautunut kultasepän liikkeeseen ja löytänyt todisteita Riston suunnitelmasta. Hän näytti kuvat, jotka oli ottanut raskauttavista asiakirjoista, ja kertoi sanasta sanaan tunnustuksen, jonka hänen isänsä oli tehnyt. Hän sanoi olevansa paljon velkaa miehelle nimeltä Marko Virtanen, hän päätti. Sanoi, että tämä mies oli uhannut perhettämme ja että ainoa ulospääsy oli vakuutuspetos. Hän valitsi Helenan, koska tiesi, ettei tällä olisi keinoja puolustautua. Pauli ja Anna-Liisa vaihtoivat merkityksellisiä katseita. Nimi Marko Virtanen oli selvästi herättänyt syyttäjän mielenkiinnon. Olit hyvin rohkea, Laura, Anna-Liisa sanoi, hänen äänensä pehmentyen. Tiedot, jotka toit, ovat äärimmäisen tärkeitä. Itse asiassa Marko Virtanen on henkilö, jota olemme tutkineet jo pitkään. Hänet tunnetaan siitä, että hän lainaa rahaa kiskurikorolla ja käyttää uhkauksia varmistaakseen maksun. Mitä isälleni tapahtuu? Laura kysyi, ääni vapisten ensimmäistä kertaa kuulustelun aikana. Pauli ja Anna-Liisa vaihtoivat toisen katseen ennen kuin komisario vastasi, isäsi on kuulusteltavana toisessa huoneessa tällä hetkellä. Tilanne on vakava, en aio valehdella sinulle. Vakuutuspetos, väärä ilmianto, perätön syyte, ne ovat vakavia syytöksiä. Mutta Anna-Liisa lisäsi nopeasti, se, että kyseessä on Virtasen harjoittama kiristys, voidaan pitää lieventävänä asianhaarana. Isäsi oli uhanalaisena, mikä ei oikeuta hänen tekojaan, mutta selittää kontekstin. Entä Helena? Päästetäänkö hänet vapaaksi? Se oli kysymys, joka merkitsi Lauralle eniten. Välittömästi Pauli vakuutti. Itse asiassa toimenpiteet hänen vapauttamisekseen on jo aloitettu. Hänen pitäisi olla poistumassa pidätyskeskuksesta minä hetkenä hyvänsä. Valtava helpotus valtasi Lauran. Hän oli onnistunut. Helena vapautettaisiin, hänen syyttömyytensä tunnustettaisiin. Mutta tämä helpotus vaihtui pian uuteen ahdistukseen. Voinko nähdä isäni? Nelsu Pauli epäröi. Nyt ei ole paras hetki, Laura. Hänen kuulustelunsa on vielä kesken ja... Olkaa niin kiltti, tyttö vaati. Vain hetkeksi. Minun on sanottava hänelle jotain. Lyhyen neuvottelun jälkeen syyttäjän kanssa Pauli nyökkäsi.
Hyvä on, mutta se on lyhyt ja valvottu. Muutamaa minuuttia myöhemmin Laura oli toisessa, pienemmässä ja karummassa huoneessa. Risto istui pöydän ääressä, näyttäen vanhentuneen vuosia vain muutamassa tunnissa. Nähdessään tyttärensä hänen kasvonsa vääntyivät monimutkaiseen ilmeeseen. Helpotus, häpeä, pelko, rakkaus, kaikki sekaisin. Hei isä, Laura sanoi. Lähestyen varovasti pain Laura mangitin Riston ääni petti. Olen niin pahoillani. Kaikesta. Ensimmäistä kertaa sen jälkeen, kun hän oli kohdannut isänsä, Laura näki tämän silmissä aitoa vilpittömyyttä. Ei enää manipulointia, ei enää kontrolliyrityksiä, vain lyöty mies, joka joutui kohtaamaan valintojensa seuraukset. Miksi et pyytänyt apua, hän kysyi, ääni pieni. Miksi et luottanut minuun edes puhuaksesi? Risto pudisti päätään, surullinen hymy huulillaan. Luottaa 10-vuotiaaseen tyttäreeni taloudellisissa ongelmissani, millainen isä minä olisin. Sellainen, joka ei lavastaisi viatonta pelastaakseen oman nahkansa, Laura vastasi suoruudella, joka sai hänet perääntymään kuin olisi saanut iskun. Raskas hiljaisuus laskeutui heidän väliinsä. Isä ja tytär, erotettuina paitsi pöydästä, myös moraalisesta kuilusta, jonka Risto oli luonut. Se mitä teit oli väärin, Laura jatkoi. Mutta ymmärrän miksi teit sen. Olit peloissasi, olit epätoivoinen. Se ei ole tekosyy, Risto vastasi yllättäen hänet. Koko elämäni ajan olen ollut ylpeä siitä, että olen sanani mittainen, rehellinen mies. Isäni rakensi tämän liiketoiminnan rehellisyydellä ja minä. Minä heitin kaiken pois. Ensin pelaamisella, sitten petoksella. Kyyneleet alkoivat valua liikemiehen kasvoilla. Se oli ensimmäinen kerta, kun Laura näki isänsä itkevän, ei edes isoisän hautajaisissa hän ollut osoittanut sellaista haavoittuvuutta. Petin kaiken, mitä hän minulle opetti. Petin Helenan luottamuksen, joka omisti vuosikymmeniä elämästään perheellemme. Ja mikä pahinta, petin sinut, Laura. Ainoan ihmisen, jolla on minulle todella merkitystä. Komisario sanoi, että sinua uhattiin, Laura tarjosi, yrittäen löytää jonkin perustelun isänsä teoille, se mies, Virtanen. Kyllä uhkaukset olivat todellisia, Risto pyyhki kyyneleet kämmen selällään, mutta minä asetin itseni siihen tilanteeseen. Jokainen veto, jonka tein, jokainen laina, jonka otin. Omat valintani toivat meidät tähän. Laura epäröi ennen kuin esitti kysymyksen, joka oli pyörinyt hänen mielessään. Joudutko sinä vankilaan? Risto hengitti syvään. Todennäköisesti kyllä, ainakin joksikin aikaa. Mutta teen täyttä yhteistyötä Virtasen tutkinnassa, mikä voi auttaa tilannettani. Entä minä? Mitä minulle tapahtuu? Lauran äänen haavoittuvuus muistutti Ristoa tuskallisesti siitä, että kaikesta kypsyydestään ja rohkeudestaan huolimatta hän oli yhä vain lapsi. Äitisi. En halua jäädä hänen luokseen, Laura keskeytti lujasti. Hän palasi vain, koska sinä kutsuit hänet kontrolloimaan minua. Hän ei oikeasti välitä minusta. Risto ei voinut olla eri mieltä. Hän tunsi hyvin ex-vaimonsa ja tämän prioriteetit. Löydämme ratkaisun, Laura, lupaan. Poliisi ilmestyi ovelle, viitaten, että aika oli lopussa. Laura nousi, mutta ennen lähtöään hän lähestyi isäänsä ja kaikkien yllätykseksi antoi hänelle nopean halauksen. Toivon, että korjaat asiat, isä, hän kuiskasi, aloittaen Helenasta. Palatessaan huoneeseen, jossa Tuula odotti, häntä Laura tunsi olonsa oudon kevyeksi, ikään kuin valtava paino olisi poistettu hänen pieniltä harteiltaan. Hän oli tehnyt oikein, vaikka tie olikin ollut tuskallinen. Laura. Tuttu ääni sai hänen sydämensä hypähtämään. Kääntyessään hän näki Helenan juoksevan häntä kohti, kädet avoinna. He halasivat toisiaan voimakkaasti, kyyneleet valuivat vapaasti. Helena näytti pienemmältä, hauraammalta vankilassa vietettyjen päivien jälkeen, mutta hänen silmänsä loistivat yhä samalla ystävällisyydellä kuin aina. Pieni sankarini, siivooja mutisi, silittäen Lauran hiuksia. Komisario kertoi minulle, mitä teit, miten kohtasit oman isäsi minun vuokseni. Sinä olet aina pitänyt minusta huolta, Laura vastasi yksinkertaisesti. Oli minun vuoroni pitää huolta sinusta. Liikuttava jälleen näkeminen keskeytyi Kaarlo Lehtosen, asianajajan,
jonka Tuula oli palkannut saapumiseen. Pitkä ja vaikuttava hyvin leikatussa puvussaan, hänellä oli mukanaan asiakirjakansio ja päättäväinen ilme. Rouva Ollila, hän tervehti Helenaa. Olen Kaarlo Lehtonen, asianajaja. Opettaja Aaltonen palkkasi minut edustamaan teitä henkisestä kärsimyksestä aiheutuneiden vahingonkorvausten vaatimisessa Risto Mäkistä ja vakuutusyhtiötä vastaan. Vahingonkorvauksia? Helena näytti hämmentyneeltä. Kyllä. Teitä syytettiin epäoikeudenmukaisesti, maineenne tahrattiin ja vietitte päiviä pidätettynä rikoksesta, jota ette tehneet. Teillä on oikeus korvaukseen. Helena pudisti päätään. En halua rahaa herra Mäkiseltä, halusin vain vapauteni ja nimeni puhtaaksi. Entä työpaikkanne, Tuula kysyi ystävällisesti. Palaatteko töihin Kultasepän liikkeeseen? Kysymys yllätti Helenan. Hän katsoi Lauraa, sitten asianajajaa, selvästi epävarmana. Kultasepän liike todennäköisesti myydään isäni velkojen maksamiseksi, Laura selitti. Mutta olen varma, että kuka tahansa sen ostaa, haluaa pitää teidät. Kaikki tietävät, että olette paras työntekijä. Kaarlo rykäisi hienovaraisesti. Itse asiassa on toinenkin asia, josta meidän on keskusteltava. Hän katsoi vakavasti Lauraa. Sinun tilanteesi, nuori neiti, kun isäsi on rikosoikeudenkäynnin edessä ja äitisi. No, osoittaa vähän kiinnostusta täysimääräisten vanhempainvastuiden ottamiseen. Meidän on päätettävä, kuka sinusta huolehtii tänä vaikeana aikana. Raskas hiljaisuus laskeutui huoneeseen. Laura ei ollut ajatellut paljon Helenan vapauttamista pidemmälle. Hän ei ollut täysin harkinnut seurauksia omalle elämälleen. Voisin jäädä Monikan luo, hän ehdotti arasti. Lastenhoitajalla ei ole laillista asemaa ottaa huoltajuuttasi, Kaarlo selitti. Yleensä tällaisissa tapauksissa lapsi sijoitetaan lähisukulaisten luo tai näiden puuttuessa väliaikaiseen sijaishuoltoon. Paniikki alkoi vallata Lauraa. Sijaishuolto. Tarkoittiko se lastenkotia, sijaiskoteja, eroa kaikesta, mitä hän tunsi? Helena rikkoi hiljaisuuden, hänen äänensä yllättävän luja. Minä huolehdin hänestä. Kaikki katseet kääntyivät siivoojaan. Rouva Ollila, Kaarlo aloitti. Ymmärrän kiintymyksenne tyttöön, mutta lapsen huoltajuus on monimutkainen asia. On laillisia vaatimuksia, sosioekonomisia arviointeja. Olen leski, minulla ei ole lapsia, minulla on oma asunto Kalliossa, pieni, mutta kunnollinen. Olen tehnyt työtä koko elämäni. Minulla on vaatimattomat säästöt. Ja mikä tärkeintä, Helena piti Lauran kädestä tiukasti kiinni, rakastan tätä tyttöä kuin omaa lastani. Helenan äänen tunne oli käsin kosketeltava, saaden kaikkien silmät kostumaan huoneessa. Se olisi väliaikaista, Kaarlo selitti hänen äänensä pehmentyen. Kunnes isän laillinen tilanne on ratkaistu, silti tarvitsisimme hänen suostumuksensa. Isäni suostuu, Laura vakuutti. Hän tietää, että Helena on ainoa henkilö, joka on todella välittänyt minusta kaikki nämä vuodet. Syyttäjä Anna-Liisa, joka oli tullut hiljaa huoneeseen keskustelun aikana, lähestyi. Voin helpottaa tätä prosessia. Syyttäjän viraston edustajana minulla on valtuudet pyytää lapsen suojelutoimenpiteitä. Jos isä suostuu, voimme perustaa väliaikaisen huoltajuuden oikeudenkäynnin ajaksi. Sillä hetkellä jotain toivon kaltaista alkoi kukkia Lauran sydämessä. Kaaoksen keskellä, joksi hänen elämänsä oli muuttunut, syntyi mahdollisuus uuteen alkuun, ei Eiran luksusasunnossa, vaan yksinkertaisessa kodissa Kalliossa, jonkun kanssa, joka rakasti häntä ehdoitta. 3 viikkoa myöhemmin Laura solmi koulupukunsa solmiota, kun Helena valmisti aamiaista pienessä keittiössä Kalliossa. Vasta paistettujen karjalanpiirakoiden tuoksu täytti huoneen, sekoittuen tuoreen kahvin tuoksuun. Oletko varma, ettet halua minun saattavan sinua kouluun? Helena kysyi asettaen kupin kuumaa kaakaota tytön eteen. Olen varma, Laura vastasi hymyillen. Koulu on lähellä ja olen jo sopinut tapaavani Julian kulmassa. Sopeutuminen uuteen elämään ei ollut helppoa. Helenan asunto oli vaatimaton, yksinkertainen kaksio hissittömässä talossa, hyvin erilainen kuin Eiran ylellinen kattohuoneisto. Koulu oli myös uusi, julkinen arvostetun yksityiskoulun sijaan, jota hän oli aiemmin käynyt, mutta oli ollut mittaamattomia voittoja.
Ensimmäistä kertaa vuosiin Laura tunsi olevansa todella kotona. Helena oli aina läsnä, kuunteli hänen tarinoitaan koulupäivästä, auttoi läksyissä, valmisti aterioita rakkaudella. Menen tapaamaan isääsi tänään, Helena kommentoi rennosti, istuen pöytään oman kahvikuppinsa kanssa. Laura nyökkäsi, nielaisten palan Karjalan piirakkaa. Risto oli tuomittu 4 vuodeksi vankeuteen vakuutuspetoksesta ja väärästä ilmiannosta, mutta tuomio oli lyhennetty 2 vuoteen yhteistyöstä viranomaisten kanssa Marko Virtasen tutkinnassa, joka nyt myös oli vakavien syytteiden edessä. Voinko tulla mukaasi seuraavalla kerralla? Laura kysyi. Hän ei ollut vielä vieraillut isänsä luona vankilassa, mitä Helena oli kunnioittanut, ymmärtäen tytön tarvitsevan aikaa. Totta kai, jos tunnet olevasi valmis, Helena hymyili lempeästi. Isäsi kysyy sinusta joka kerta, kun käyn. Se oli yksi tämän uuden vaiheen yllätyksistä. Odottamaton suhde, joka oli kehittynyt Helenan ja Riston välille. Siivooja, osoittaen anteeksiantokykyä, jota harvat ymmärsivät, vieraili säännöllisesti entisen pomonsa luona, tuoden uutisia Laurasta ja tarjoten ystävyyttä, jota tämä ei todellakaan ansainnut, mutta kipeästi tarvitsi. Hän on erilainen, Helena jatkoi. Vankila on muuttanut häntä, hänessä on nyt aitoa nöyryyttä. Laura ei vastannut heti. Hänen suhteensa isäänsä oli yhä monimutkainen. Hän rakasti tätä kaikesta huolimatta, mutta särkynyttä luottamusta ei olisi helppo korjata. Uskotko, että hän todella muuttuu? Hän kysyi lopulta. Helena pohti kysymystä hetken. Uskon niin. Tiedäthän, Laura, joskus ihmisten on käytävä pohjalla löytääkseen voimaa nousta uudelleen. Isäsi menetti kaiken, rahan, aseman, vapauden, mutta hän sai jotain paljon arvokkaampaa. Mitä? Mahdollisuuden löytää itsensä uudelleen, tulla mieheksi, joka hän todella haluaa olla, ei sellaiseksi, joksi olosuhteet pakottivat hänet. Helenan yksinkertaisten sanojen viisaus teki aina vaikutuksen Lauraan. Siivoojalla oli vain peruskoulutus, mutta hänellä oli tunneälyä ja ymmärrystä ihmisluonnosta, jota monet tohtorit kadehtivat. Entä äiti? Onko hänestä kuulunut mitään? Helena huokaisi. Kristiina oli palannut Pariisiin heti, kun kävi selväksi, ettei hän voinut hallita tilannetta. Sen jälkeen hän oli soittanut vain kerran, ilmoittaakseen palkanneensa asianajajan hoitamaan Eiran asunnon ja muiden omaisuuserien myyntiä. Ei mitään uutta, kultaseni. Mutta ehkä jonain päivänä hänkin löytää tiensä takaisin. Laura epäili sitä, mutta arvosti Helenan optimismia. Juotuaan kaakaonsa hän nousi ja otti reppunsa. Minun on mentävä. En halua myöhästyä opettaja Tuulan tunnilta. Tuula Aaltonen eleellä, joka yllätti kaikki, oli pyytänyt siirtoa samaan julkiseen kouluun, jossa Laura nyt opiskeli. Seurata loistavinta oppilastani, hän oli selittänyt, kun häneltä kysyttiin siirtymisestä arvostetusta yksityiskoulusta vähemmän resursseja omaavaan laitokseen. Helena saattoi Lauran ovelle. Hyvää päivänjatkoa, pikkuiseni. Ennen lähtöään Laura halasi Helenaa voimakkaasti. Kiitos, hän kuiskasi kaikesta. Minä kiitän, Helena vastasi liikuttuneena. Sinä muutit minun elämääni yhtä paljon kuin minä sinun. Kävellessään Kallion katuja kohti koulua, Laura pohti poikkeuksellista matkaa, jonka oli elänyt viime kuukausina. Hän oli menettänyt tuntemansa ylellisen elämän, ihannoimansa isähahmon, rahan tuoman väärän turvallisuuden tunteen. Mutta hän oli saanut jotain äärettömän paljon arvokkaampaa, todellisen perheen. Ei verisiteisiin tai sosiaaliseen asemaan perustuvaa, vaan rakkauteen, kunnioitukseen ja moraaliseen rohkeuteen. Helena oli opettanut hänelle, että todellinen perhe on se, joka pysyy rinnallasi vaikeina hetkinä, joka hyväksyy sinut sellaisena kuin olet, joka asettaa sinun etusi omiensa edelle. Kulmassa hän näki Julian, uuden parhaan ystävänsä, vilkuttavan innokkaasti. Hän hymyili ja kiristi vauhtia. Elämä jatkui, uusien haasteiden ja uusien ilojen kanssa, ja ensimmäistä kertaa pitkään aikaan Laura Mäkinen käveli kohti tulevaisuutta kevein askelin ja sydän täynnä toivoa. Tarinan loppu. Rakkaat kuulijat, toivomme, että Lauran ja Helenan tarina kosketti sydämiänne.
Jatkaaksemme tätä tunnematkaa olemme valmistelleet erityisen soittolistan yhtä kiehtovilla tarinoilla. Löydät sen täältä klikkaamalla vasemmalta. Jos tämä kertomus liikutti sinua, muista tilata kanavamme ja tykätä tästä videosta. Tuomme päivittäin ainutlaatuisia tarinoita, jotka tutkivat ihmissuhteiden monimutkaisuutta. Älä jää paitsi tulevista sisällöistämme. Odotamme innolla kommenttejanne